No niin, onkohan täällä tarpeeksi jo paikalla? Kattelin testata tätä uutta villitystä. Että testataanhan mekin tätä. Hyvää iltaa, hyvää iltaa. Arttu perkele. Onko Arttu töissä? Hyvä testata itsekin tätä villitystä. Mikä on nytten tullut tänne Suomeenkin, lähtenyt tää homma vähän käsistäni, niin ajattelin tässä, että voisi itsekin kokeilla. Eilen oli 4 tuntia, okei. Okay. Mä teen pienen Instagram-storin, vetatkaa sekka. Oho. No niin. Jees, eli täällä on nyt live päällä. Testataan tämmöstä hommaa tai joku uusi villitys. Tulkaa käymään YouTube-livessä, niin pidetään yhdessä hauskaa. Ja te voitte vaikuttaa chatissa, mitä minä höpötän tuonne ihmisille sitten. Ah, se kaikuu. Mulla on äänet tosi näyttävästi päällä. Mitä villitystä testailet? Tää on joku tämmönen Ome TV-juttu. Mä voin näyttää tosta, mä pidän tätä siinä sitten sillä välin, kun löytyy joku järkevä. Tämähän kuuluu vähän niinku randomeitten ja tämmösten sekkaa. Kuuluu tämä villitys. Mut odotellaan, että tulee vähän porukkaa paikalle, niin lähdetään sitten vähän kattelemaan, että millainen meininki tuolla on. No, mainokset ainakin toimii hyvin. Joo, pidetään niitä vaikka tossa. Joo, nyt katsotaan. Voisi muuten ehkä vähän himmentää noita valoja. No jo sen verran kirkkaat ja mä olisin poistettu yhden sovelluksen, minkä mä asensin, koska mä yritin saada yritin saada toimimaan tota webbikameraa, mutta sitten mä tajusin, että mulla on adblocki päällä, niin mä en saa. Joten näin. Joo, sitä samaa Tommi sulle. Mikä niminen se oli se sovellus nytten taas? Tossa. Joten poistetaanpa toi. Kyllä. Poistetaan toi sovellus. Jos se nyt antaisi sen poistaa. Noin. Sitten vilkaistaanpa tuolta, ei ole tuolla enää. Jee, sitten äänet on kohillaan. Joo. Sitten. Sitten katsotaan vielä yksi. Mainostetaan tätä liveä tuolla. Hetkinen, eikö mulla ole livessä deskiä, mutta kun tuon mukaan ei ole. On se. Miksi se tekee tolleen sitten? En ymmärrä. En ymmärrä. Otapas. Laitetaan tuosta Sitä alkaisi nyt toimi. Joo, siellä meni apinat meni paskalle. Meteli käy tuolla vessassa kissoillani paskalle. Morjesta lepaa.
Hetkinen. Joo, lähdetään katsoa. Lähetkö, pistetäänpä hetkeksi pausille tuo vielä. Otetaanpa tonne Discordiin vielä sama. No niin. Kopo lue ylempi. Kysyt ekalta tytöltä, että haluatko lähteä treffiin. Sori, mutta nyt en voi ehkä tuommoista kuitenkaan kysyä. Koska mulla alkaa olla pikkuhiljaa yksi. Olen silleen pahoillani. Hän mahdollisesti katsoo tätä. Joten siihen valitettavasti voin vetää rajan. Mä laitan tämmösen kultaisen taustan tähän näin. Mä yritän tuosta saa pari tyyppiä vielä mukaan tänne liveen, niin eiköhän me kohta saada tätä jengiä tänne. Mä yritän vaan saada tänne muutaman tyypin tänne liveen. Täällä alkaa olla porukkaa. Saatais jengiä vähän tänne nytten. Jees, ventatkaa ihan sekka vielä. Ihan kohta. Jatketaan, mä yritin ton sakun huvin vuoksi pyytää tänne, että jos se lähtis Ome TV:ssä pyörimään, niin katsotaan saataisko se. Mut joo, jos jotkut haluaa siis tulla Ome TV:ssä ja haluaa päästä live-striimiin, niin pääsee nähtäväksi striimi, jos itse haluaa, ja jos on jotain järkeviä, niin sille. Että joo, jos haluatte tulla mainostamaan omaa kanavaanne ja näin, niin tässä livessä tää nyt sitten toimii. Elikkä jos te haluatte tulla face to face juttelemaan, niin voitte tulla. Saisiko tätä tälle? Tän saa vielä tälleen joo. Hetkonen, PRP soittaa yksi kaveri. Mä vastaan tuohon pikaseen.
Joo, pahoittelut. Pevu tuossa vähän soitteli, että oli itse yrittänyt tavoittaa sitä aikaisemmin, mutta nyt ei. Mut joo, ei siinä kohta lähdetään Home TV-maailmaan. Täällä on aika pirusti porukkaa paikalla. Morjesta, morjesta. Yritän tosta vielä saada nuo pari tyyppiä tänne höpisemään. Opa. Tontsalle pistetään kuva, niin se tajuaa, mikä tää on. En tiedä, tiedättekö te, kuka on Tontsa. Pistetäänpä Tontsalle kuva. Pistetäänpä näin päin. Näyttää, vittu mä näytän niin tyhmältä tuossa kamerassa. Näytän niin ällötykseltä. Hei, lähdetään metsästämään porukkaa. Jos haluatte tulla itse Home TVC, haluatte tulla juttelemaan, niin tässä on linkki ja tulkaa etsimään, niin poristetaan täällä. Tänne siellä huutaa, saatana. Täällä on ihme tyyppiä. Moro! Miks sulla on, oli puhelin otas? Mikä homma? Elikkä tunnistit mut, selvä. Kauheet. Seuraat sä liveä tällä hetkellä? Okei, no niin. Justiis. Heti ensimmäinen jonne tulee, niin joka ei puhu mitään, joutuu kirjoittamaan. Oi voi. Mikäs siinä? Mikäs siinä? Jaa. Miks et pysty puhumaan? Onko vanhemmat siellä sitten äkäisiä, että sä täällä liikut? Tää on ihme mestä kuitenkin. Mikki paskana. No näpytys kyllä kuuluu ihan hyvin, että mietin, että mikä on. Rätisee kyllä sitten, kun puhuu. Justis. Ei muuta kuin uuden ostoon vaan. Osta mun vanha mikrofoni. Joo. Aivan. Tuo katsoa liveä, niin mä tein täällä tätä Home TV-hommaa kanssa, niin jees, katsella. Ihmehyypi. Hän nosti mun kättä, joo. Miksi täällä on tässä moi? Moi. Moi. Mikä on? Mitä? Sä oot sinne huppuun piiloutunut. Mikä homma? En, no siis masentunut. Ei koska. Masentunut. Pitäisikö munkin laittaa tää huppu päähän ja olla tälle. No valokin vielä päälle, pois päältä, niin ollaan tälle pimeässä. Älkää spämmikö sitä täyteen, onko pakko? Mikä homma, porukka spämmi? Missä ne spämmi? Discord-kanavat täyteen. Sama homma, se on mun DCS. Se on aina ihan täynnä. Tärkeintä on nää vaan tunkee tänne jotain S-iä ja R-tyyppiä. Niin, eli ihan perus. No, mitä? No. Onko sä Leon kanssa? En oo. Kun en mä edes tiedä, onko se täällä. No, ei se vastaa sen snappeihin. Miksi tää yksi on täällä? Mikä homma? No niin, se 15-vuotiaskäminen. Lähetään vittu tuolta. Se on höpisee sillä kavereiden kanssa. Otta näkyy. Mikä homma? Joo. En voi sanoa mitään, koska en tajua tätä nykymeininkiä. Mikä homma? Oi, joo. Jatka kotsekoilu. En, täälläkin on jotain tyyppejä hupu päässä. Miksi kaikki täällä on hupu päässä? Kertokaa, että te kerro. Oi vittu.
Siinä ne on. Hei, mikä homma? Musiikki. Oi vittu, moi. Moi. Voit sä selittää mulle yhden jutun? Miksi täällä on kaikki huput päässä? No siis kun mun hiukset on vähän räjähtänyt, niin sen takia mulla on ainakin. Okei, no niin. No kun mä oon miettinyt, että täällä on koko ajan tullut huppu-tyyppejä vastaan. Mikä homma? No siis mun hiukset on ihan räjähtänyt, niin mulla on sitä juttu. Selvä, selvä. No ei niin mullakaan mitenkään hyvin on. Mulla nää pysyy tämmönen, kun pompulo ottaa pois, niin sitten ne jää tämmöiseksi tupsuksi. Sitten niitä pitää repiä auki. Sakset, mikä homma? Se on ponnari välissä. Miksi sä haluat tuota ponnari? Ei, kun se oli vaan sinne välissä. Mikä homma? En ymmärrä. Mitä? Että mikä homma? En ymmärrä. En mäkään. Selvä. Jatketaan. Alkoholi pois, täällä on lapsia. Mitä? Täällä on lapsia, alkoholi pois. Jaha, selvä. Ja taas sama. Moi. Okay. Okei, mennään hetkeksi vittua tuolta. Eikö nyt mä seurasin vähän tuota Ome TV-hommaa, joten miksi kaikilla on hupu päässä? Yksi tunnisti mut sieltä jo, eli tuo Kymis. Kymis! Mitä toi on muuten niin pirun tuttu nimi? No, ihan sama. Joten kaikilla on hupu päässä. Mikä homma? Ennen sitä muuten niin himmennetäänpä noita valoja. No ihan saatanan kirkkaat. No sillä green screenin asetuksella nyt. Jes. Oi voi. Mut hei. Miksi kaikilla hupu päässä? Pitääkö mullakin olla? Jos olisi joulu, niin mä ottaisin tonttulakin tuolta. Mutta okei, joo. Joten selittäkääpä mulle. Mikä homma? No, jatketaan matkaa. Voi vittu, mikä homma taas, voi jumala. En mä tiedä, siis tää oikeastaan mun kaveri on niin pentu. Selvä. Mä en kyllä ymmärrä yhtä, että mikä meininki täällä on menossa. Eikä teillä ole hupu päässä. Ei oo hupu päässä. No hyvä, no voi vittu. No niin, niin tietenkin, joo joo. Jokainen, joka täällä on tullut vastaan, niin niillä kaikilla on ollut hupu päässä. Sun otta näkyy vai onko toi otta? Mikä toi on? Mun otsa ja mun hiukset. Ja sun täällä on nalle. Nalle? Toimiko se tyynynä? No, sinäkin. No niin, se on hyvä. Se on hyvä homma. Joo, mulla on aika iso otsa. Joo, ei mulla käy mikään pieni otsa. Mitä lähemmäs tulee, niin se enemmän se vaan kasvaa. Miettikää sitä. Mitä lähemmäs tulee, niin sitä enemmän se kasvaa. Saatana. Typeriä juttuja. On kyllä niin jatkuva. Ei oikeesti, nyt Viivi lopetat. Nyt sä Viivi lopetat. Ei, Viivi, nyt sä lopetat. Sori, oikeesti. Nuuska on ällättävää. Se on niin ällättävää. Entä kypsyy? Viivi, nyt lopetat. Sä poltat kohta hermosolut päästä. Mikä homma? No en mäkään tiedä. Oikeesti en niinku tiedä mikä homma. Me ollaan 7-luokalla. Ja niinku meidän luokkalaiset vaan alkoi niinku kääri muistilapuista semmoset niinku mukaan niinku tupakit. Ja sitten niitä siellä alkoi. Niin mallat. Joo, se oli mulla vähän pentuja. No joo, sen kyllä kuuleekin, mutta no, ei voi mitään. Se on normaali. Niinpä, oikeesti kerrankin joku ättyälyää, joo. Vittuälyää, koska oikeesti. Kertokaa mulle myös sekin syy, että mikä villitys tästä on.
Ome TV:stä on tullut. Ei tätä ennen käytetty niin paljon. No mä tiiä. Kun kaikki alkaa TikTokissa käyttää Ome TV:tä ja sitten kaikki siirtyy. Mä en ois ollut kuullut tästä ennen kuin tyyli Viivi sanoi mulle tästä. Elikkä tää lähti TikTokista? No vissiin. Joo, menee. No kaikkihan lähtee nykyään TikTokista. No niin ne tekee kyllä, vaikka mä en kyllä niitä seuraa yhtään, mutta joka tapauksessa. Mä kyllä seuraan. Hei, käy. No mä käyn piästä. En mä osaa puhua mitään. En mä osaa puhua. Osaatko jotain verhoja kuvata sentään? Joo. Silmä näkyy kauheat, alkaa pelottaa. Eikö ootki? Joo. Mulla jo. Sanotaan koulussa, mä katon ihan murukaavasta. Mun paras kaveri tai entinen. Mustikat on hyviä. Mitään mustikoita syödä karkit on se juttu. Toinen syö karkkia, niin toinen vetää siellä olutta. Tonnikäiset tajua oluen päällä. Joo. Me leikosta. No, onko teillä streamille sanottu? Hä? Niin. Päästiin streamille. Oh my god, oh my god. Mä tulin, onko teillä streamille? Kopos Flower, onko toi YouTube? On. Oh. No, kaikki menee seuraamaan sitä ainakin. Täällä on nyt tällä hetkellä vain joku 14 tyyppiä, mutta kohta tulee lisää, kun ne vaan löytää mut taas. Saatana. Hyvä. Ja... 07 Lives Matter. Selvä. Ei sinä tulkaa katsoa tätä perseilyä, niin mä lähden jatkaan matkaa. Juu. Yes, moi. Heippa. Kuvat kästi. Mitä sulla on päässä? No vittu headbandi. Selvä. Mikä melkoista tulee vaan mieleen kaveri, kun nekin piettää tommosia. No jotain Naruto-nauhoja vai mitä nuo? No, laitatpa headbandi. Joo, minä en ymmärrä noista yhtään mitään kyllä. Mutta se on semmoista. Se on semmoista. Se lähti heti vittu. Se lähti heti vittu. Muistatko muut? Joo. Mikä? Joo. En kyllä muista yhtä. En tiedä, ootko nimeä vaihtanut, mutta en kyllä muista. Ei siinä. Laitetaan teille muuten vähän linkkiä tänne, jos haluatte tulla. Höpise striimi. Saisikohan tältä asetuksesta mitenkään semmoista, että näkis, että on niinku YouTube. No en skippa tietenkään. Se pitää jotenkin, jos kännykällä haluaa tulla, niin pitää ladata puhelimeen. Mäpä näytän. Puhelimeen pitää ladata tää Ome TV. Ja näin niin. Sille. Mäpä hakkeen mutta loput kaljat tuolta, niin ei tarvi ravata koko ajan tuolla. Minäkään sekka. Elää säikää, se oli sirivitun tyhmä. Tyhmä kissa. Ei siellä ollut kuin kaksi vittu. Eikö Heino kärkkäi sen laatikko tossa? Siitä tuli tuo soodastriimi vittu. Hirveä laatikko ja tommonen pikkunen soodastriimi. Tulin sitten tänne. Tulitko tänne? Vaikka ootkin, niin en skippa. Lupaan. Jees, lähetäis kattelee meininkiä. Vois muuten mennä sitä pierasta. Ettei pieraset tosa sitten kesken kaikki. Olen ällöttävä. Näks mitä pistin? Muistaaks mut on se Illin kaveri Tor... Mitä? Tarjoa mulle burgerit ja tuut. Ei helvetti, sä oot se. Ei helvetti. Vieläkö se muistaa tollasta? Mikä homma? All right. Koira. Pieni koira.
Ootteko koira-ihmisiä pelkästään? Joo. Eikö mikään muu eläin kiinnosta? Kissat esimerkiksi? Ei kissat. Eikö kissat? Tää on tämmöset ihan nuoret kissat. Mulla on kissanpentu tuolla. No. Noin. Hortoilee tuolla ja taistelee isomman kissan kanssa. Se uhka rohke. Lähetään pois. Mitä sulla on päässä? Siellä juo. Kaljaa juo. Et, tää on mehua. Tää on ihan mehua jo. Lähetään pois. Taas tämä. Apua. Mikki rikki edelleen. Ei oo ihme. Säriseekö? No ei edes säris. Joo. Sinä oot tuo Kymis? Joo. Selvä. Selvä. Kauheat tilanteet. Jaha. Meillä on samat kuulokkeet muuten. Tajusin vasta nyt. Joo, hyvä. Joo, mä mietin sitä, että kuinka lähellä sä piet sitä mikkiä, se pörisees. Eikö niin, sä piet sitä headsettiä, joo. Joo, sehän se siinä onkin, joo. Sehän se pörisee, joo, sittenkin. Kato, puhelin teline. Ei, mä en saa tätä mihinkään. Mihin mä tän laitan? Apua. Mihin mä tän laitan? Tuo. Eikö toimi hyvin? Eikö toimi hyvin? Noniin, se on siinä. Joo, se oikein se tärisi mun päässä. Joku laittoi viesti, apua. Jotko kalja? No en juo. Tää on mehu. Tuli viesti, että jotko kalja? En juo. Mehua tämä on. Kato nyt. Se lähti. Sekin lähti. Tak, streamuješ? Startuješ? Startuješ? Ei jaksa kuunnella. Vittu kun mua pommitettaa, kuka uskaltaa mua häiritä koko ajan? Näytä se sun kissa. Ootas mä käyn hakkeessa. Siinä on teille se sirppana. Mm. Pikkunen. Niin. Joo, et sinä tykkää olla sylissä, kyllä et yhtä. Tiedetään. Nähän pois. Tää nostaa housuja, kun ne meinaa aina tippuu. Mikä homma? Mitä jätkä? Eipä tässä. Puret sä sitä pulloa? Joo. Onko hyvä? Joo, mämmileuka. Niin, tietenkin joo. Eikö tuossa hampaat mee? Häh? Eikö tuossa hampaat mee? Ei. Ei. On kaikilla kyllä villitykset. No on. Se on vähän semmoista. Se on vähän semmoista justi. Vittu. Vittu, mitä hommia. Eikä tässä muutakaan voi. Nei. Heitä pussi. Tuo hakke. Joo, mistä? Oulusta. Enpä. Mitä? Kuinka pitkä matka sitten on? 100 kilsaa, 200? En mut. Mä oon Siilijärvellä. Aa, elikkä liian pitkä matka. Älä. No, voi. No, se lähti. Sekin lähti. Kaikki lähti.
Mikä homma? Moi, Kimi FN. Moi moi, moi moi. Kirjoittakaapa chattiin, että Heko 98 tulee. Heko 98 tulee käymään Ome TV:ssä mutka. Kirjoittakaa chattiin. Kirjoittakaapa chattiin. Heko 98 tulee Ome TV:ssä. No gangsteri. Joo. No niin, mä otan sitten siskolle kuvaa siitä, kun vähän spämmitte sitä. On. Selvä. No, laittakaa nyt. No vittu, kopioikaa tämä. Kopioikaa tuo ja pistäkää sitä siihen chattiin. No niin, ihan kunnolla vaan. No niin, Heidi. Alahan tulla. No niin, siellä. Haistakaa. Joo, joo. No niin, se on tulossa. No niin. Eli lähdetään etsimään toisemme. Sano Heidi, kun olet ladannut sen, niin mä laitan tämän pyörimään. Vittu toi spam. Ihan hirveä. Ei vittu. Haistakaa. Tuo naurataan, että Heidi vaikka. Haistakaa. No, laitetaan Heidille viestiä. No niin, lataa se sovellus ja tule. Heidi sanoi, että se aikoo etsiä mut nytten tuolta. No niin. No niin. Sano Heidi heti, kun tulla tänne valatesille. Sano heti, kun oot ladannut sen sovelluksen ja alat etsiä mua. Piste. Vittu. On ei, on ei. No niin, nyt se etti. Mäkin pelikanava, moro moro. Hetkinen, oliko se tuossa muuten, kun oli sen verran tutun näköistä. Katohan, katohan, sama mikki. Eikä kuulu, ei kuulu puhetta, ei kuulu mitään. Mikä homma? Sulla on jotkut ääniasetukset sillä vituilla. Nyt kuuluu. No nyt kuuluu, no niin. Kato, mä oon vielä samaa hetkeä. No vielä se. Samaa tuoli. No ei ihan vielä. Ei ihan ei, ei ihan. Jos olisi ollut, niin ei saatan. Joo. Se läks. Moi. Moi. Mulla on samat kuulokkeet kuin sulla. Onko? Joo. Selvä. Hyvää tiet. Hei hei. Tää lakas tähän. Sä pelat Marvelista Avengers-peli. Joo, se on hyvä peli kyllä. Itekin on pelannut sen läpi varmaan. Pari kertaa. Nenää vaan näkyy melekosta. Ai niin joo. Kyllä musta, no näin. No niin, on hieno vyö.
Ja se läks. Vapaan, hei unjeva. Olen reportannut tän liveen ja kaikki katsojat. Mikä homma? Moi! Ja taas! Miten menee? Koko ajan se tulee vastaan. Mikä homma? Nyt ihan oikeesti. Ja taasko tuo? Voi jumala. Mä oikeesti lähden kohta etsiä joku laki itselle. Joo. No niin. 1000 IQ tuo sitten. Vittua, etin kyllä sen saatavan. Missä se voi olla? Mulla on semmoinen kutina, että se oli siinä alussa, saakeli. Se ääni kai. Noni. Noni. Täällä on tuttu. Maailman ärsyttävin sisko. Pitäisikö skipata nyt? No niin, striimi katso, että siinä on mun toinen sisko. Mitä? Oon etsinyt sua. Ai jaa. Ja nyt löysit. Kauhe. Kyllä. Ja otetaan sitten Noora mehua. Tää on niinku mehua sitten, tiedät varmasti. Tämmöstä sinistä, tässä näkee. Joo. Kato, tuossa lukkee isolla. Mehu. Huomaatko? Mehu. Joo. Joo. Mikä homma? Miksi olet täällä? Ai kun niin, mä pyysin sut. Ai niin. Joo, väärinpäin tuolta. Joo. No niin. Joo. Ootsä rollossa? Valitettavasti. Valitettavasti. Milloin Oulu? Mitä? Milloin Oulu? En mä tiedä. Joskus. Joskus. 100 vuoden päästä. No niin. Voisi laittaa Heidille kuva tässä, että tuot apinna tuli käymään. Laitetaanpa Heidille kuva tuosta. Vittu mikä ilmä tuossa. Laitetaan Heidille kuva. Voi, älä laita. Sinne meni. No niin, kato, sinne se meni jo. Ei! No niin. Sinne. Hello! Oliko pakko? Ei ollut. Ei ole mehua, eikö? Kyllä tää mun mielestä on mehu. Ei nouse edes pää. Satana. Chardon. Ai voi. Onko Heidi tullut vielä vastaan? Ei ole vielä tullut vastaan. No, Heidi. Onko sulle? Ei ole vielä. Sitä mä tässä olin koko ajan etsimässä, kun sinua en löytänyt. Mutta nyt löytyy toinen sisko. Kohta ei pitää toista siskoa. Apinoita molemmat saatu. Musta tuntuu, että mä näin Heidin jossain vaiheessa, mutta se taisi kuvata vaan seinää. Mustakin tuntuu, että mä näin yhdessä vaiheessa, mutta mä saatoin skipata sen niin nopeasti, että oli semmoinen samanlainen hylly kuin Heidillä, niin mä mietin sitä, että oiskohan se ollut. Niin. Saattaa ehkä ollakin. Mä otan sullekin tuo kuva, niin sä oot niin hauskan näköinen tuossa. Mä otan sullekin tuon kuva. Oliko sinne läksä? No voiko kiva. Saat Elvis tälle kaverille, että hahaa. Mikä sun puhelinkopo? Tää on joku OnePlus 7. Romuhan tämä on, pitäis mieleen, että vesilintuu tuli. Älä laita tällaista, en laitakaan. Jaa, sille. Eikö sä lähtenyt täällä? Milloin sä lähit? Sunnuntaina. Ei kun sun. Milloin sä lähit silloin Heidin luot? Eikö sä lähtenyt joku sunnuntaina? Taisi olla keskiviikkona. Keskiviikkona, joo. Mun piti tulla juna-asemalle, mutta mä olin niin laiska, että mä en jaksanut nousta mihinkin. Niin Heidi kyllä vähän kertokin. Että mä olin laiska vaan, vai että mä tuun vai mikä homma? Ja kerjasit rahaa kuulemma. No, pitää sitä Heidiltä aina kerjätä, että Heidi aina pari kyppiä, että saa ostettua kalii. Totta kai. Joo. Lähetäänkö metsästää seuraavaksi Heidi? No lähetä.
Jos jompikumpi löytää, niin pistetään viestiä sitten. Juu, moi. Siinä oli mun toinen sisko. Ai saatana, siinä se oli saatana. Ai vittu! Älä Heidi huuda. Meillä mulla on pinkki paita muuten. Justiisa. Mä laitan Nooralle kuva. Kun mä olin äsken Nooran kanssa tossa, niin laitetaan Nooralle kuva, että Heidi löytyy. Joo, mä tulin kattoo. Löytyy. Ei helvetti. En halua päästä sun videolle. No, on sut ennenkin nähty, satana. Älä kuvaa sitä kattoa, satana apina. Sut vaadittiin. No, no on hieno sein. Onko kulunut sapee? Niin, Heidi, onko kulunut sapee? Tai sepa, vai mikä se on? Heidi! Fui jumala. Elä, onko sulla vieläkin toi? Täällä tuli kommentti, en tiennyt, että sulla on kaksi siskoa, Kopo. Mulla on kolme. Elä ihan oikeesti. Miksi sulla vieläkin on toi? Heidillä on ollut tuo varmaan jossain 7-vuotiaasta asti tallessa. Mähän vittu tuhoon sinne mun vanhat pehmulelut, mitä mulla oli. Heidi, mehua. Mehua. Ai voi. Jumala. No ihan oikeesti mietin. Sä et tos oikeesti sen jälkeen edes näyttänyt, että sulla on tuo tallessa. Heidin... Mä oon pinkki pipoakin muuten. Joo. Niin ylpeä isoveli. Niin ylpeä isoveli. Joo. On kyllä. Mikä rankki on CSS? Tipuin justiinsa G4. Vellu. Kerro. Uusi etsintäyritys. Kauhea, mun pitää etsiä sitä taas. What up? Jaa, sama. Onko sama mikki? On. Siis täällä on tullut jo... Nyt te olette jo toinen, jolla on sama mikki kuin mulla. Nonni. Mahtavaa. Mahtavaa. Aivan mahtavaa. Todellakin mahtavaa! Mitä te touhutte? No ei tässä mitään. Etitte vaan porukkaa ja höpiätte ja... Joo. Paitsi me ei kyllä osaa höpöyttää kuin moni Akvart, mutta no yritän. Joo, toisella onko Slipknotin paita tulla näyttävästi vai näenkö mä oikein? Joo. Joo. No niin, ihan älyttömän hyvää musiikkia tekevät kyllä. Niin. Kerrankin ollaan... Kerrankin löyvää semmoista porukkaa, jotka kuuntelee hyvää musiikkia, mutta sitten ne lähtee töykeet. Ai. Mullakin. Ai mikä? Pärjää. Ei kai, en usko. Ehkä näyttää. Ei kun en voikaan, se vei. No niin. Eivät voi näyttää. Siellä ne popittaa, tulee copyright strike. Moro. Moro. Hengit mikki suoraan, korvat räjähtää. Mahtavaa. Mitä? En mä edes hengitä. No, ettei hengitä. Ei yhtään pahalta voi kuulostaa tuoka. Moi. Pysyt siinä sitten paikallasi. Pitäisikö tosta ottaa kuva jonnekin? No niin, lähti vittu. Ei, taas. Mä en hakenut vieläkään sitä pipoa. Pitäisikö mua hakea se ihan oikeesti nyt? Ihan oikeesti. Selitä mulle. Tää on tää sama tyyppi on varmaan 4 kertaa täällä. Mikä homma? Okei, noin. Lähetään pois. Etsin, mä lähettiin sitä yhtä taas. Eti jompaa kumpa. Natu. Mikä? Natu. Mikä vittu? Näytät Natulta. No, hirveesti moni kyllä sanookin sit. Tein oo sinne pänk. Hyvä laatu. Ei vittu, tää on muuta. Seläks. Näin, haluaisin. Se kyllä. Se lähtee ja... Vittu mä etin ne yhdet taas, saatana. Helvetti.
Mikkimies. Mikkimies. Chillisti. Kyllä. Eläks. No. Mahuuks sä siihen pelituoliin muuten? Kyllä. Sun tiedoksessa. Joo. Oli pakko. Oli ihan pakko. Ei vittu. Oli ihan pakko. Oli aivan pakko sanoa, että tahtoiko se tuohon peliin. Tuolla se oikeasti näytti siltä, että se ei mahu siihen. Ei vittu. Ei saakeli. Meikä pindaa oikeasti ton vitun kuva kakkosen. Niin venatkaan, mä pindaan ton tuohon streamdeckiin. Mun ei tarvi sitä erikseen tästä aina painella poissa. Venatkaa sekka. OBS, kenes? Ei kun ei jos kene. Mikä homma? Tuo. Eikä ollut muka toika. Mikä juttu? Vittu. Minne mä oon hävittänyt se nyt? Mixer audio. Ei. Moro, keulapojat. Luiko mä sen oikein? Lui. Ootas nyt. Ottakaa ihan hetki, mä yritän pindata tän kuvan. Yritän pindata tuo streamdeckki, niin mä voisin sen siitä sitten suoraan streamdeckistä vaan painaa aina pois, niin ei tarvitse tuohon OBS:ään mennä. Mixer audio, Eikö sitä voi mukaan pindata? Ei vittu. Niin kun tähän tuli se uusi päivityskin ja mä en oo jaksanut päivittää. En jaksa. Paskaa. Paskaa. No joo, jatketaan matkaa. Siellä on tyhjää. Tätä syötte. Ja ne lähti. Lakaa katto, lakaa seinä. Miksi kaikki lakaa? Onko toi green screen? Mä katson toi no, green screen. Terve. Mä katson tuon green screen, mutta tuolla oli kyllä vihreä katto. He he. Hyvin. Osaatte kyllä hämmentää ihmisiä. Niin. Onko sulla joku striimi päällä? Oh. Enpä lähden pois. Ei saatan. Se on kyllä niin hyvä. Oros, oot sä striimaaja? Oon. Missä striimaat? YouTubessa. Okei, mikä nimi? Mä kirjoitan sen tähän. Juu. Kapasitoja, mä nopea. Mä tosta. Mikä homma? Alkaako spämmi heti chattiin? Kauhe. Striimaatko? No joo. Kuinka paljon kattoi? 15 tällä hetkellä, mutta käytiin lähemmässä 30. Ja läks. Ja taas toi kuva heipa. Väärä. Mun pitää löytää. Mitä taas? Voi vittu. Tuo eikä täällä ole kuin samoja vaan. Ihan oikeesti, hei. Eikä täällä ole kuin samoja. Maskimies. Samoja vaan. Tuo mä löydän sen vielä. Mä niin löydän sen vielä. Mä en luovuta. Mä etin Heidi. Mä etin sen. No. Siellä nauretaan. Siinä katotaan. Siinä katotaan. Pirusarvet. Kauhe. Miru. Ja läks. Nää niin, tuli ihan se sieltä. Kerros kuka se siinä. Vittu. Sai sua taas ettiä, saatana. Tuliko Noora vastaan? Ei tullut kertaakaan. Yritin etsiä, mutta ei tullut. Saanko lähteä taas pois? Mä lähden pois. Et lähde. Tommi, sä voit kännykkää ladata tämän Ome TV:n, niin sit sä pystyt juttelemaan. Ei luen chattiin. Kuva pätkii. Pätkii? Mikä? Ihan oudolta te kasvat, kulta sun kuva. Sulla on paska netti päällä. Mutta kuva ja mä lähetän sen sulle. Paska netti päällä. Mitä se voi olla mahdollista? Mulla on ehkä yksi
Helvetin hyvä netti. Heidi tän mulle hommas, saatana. Niin. Onko paska netti? Heidi, 5G tänne. Äkkiä. Mm. Noniin. Lähetäpä homma huomenna heti mulle 5G. Ymmärrät sä? Heidi laittaa. No, katsotpa sen kuvan, jonka mä nyt lähetin sulle. Miten se on tämmönen? Mikä homma? Niin. Kattokaa. Mä kyllä sen kuva näyttää tältä. Kattokaa sitten riimi ihan oikeesti. Mikä homma? Minkä satana. Heidi, uusi netti. Pitää hommat. Jumalauta. No mistä sä... Menitte kohtaan. VPllä on 5G ja sulla on joku saatana H-klusta. Siis Heidille ei edes tarvita vittu kuin joku vittu... Joku 4G liittymä, niin se on ihan hyvä. Jos sitäkään. Älä spämmi, hei, Heidi, nyt. Heidi, loppuu. Kiitos. Oi, oi. No onko täällä, onko täällä Heidi tullut ketään vastaan? Kulli heiluttelijoita. No joku näytti jotakin semmoista isoa juttua mulle ja sanoi, että haluanko mä nähdä sen sen sisällä. Kauhee. Varo sit sitä, sillä on keltainen paita ja sillä on joku ihme sadehattu päässä. Ja maski. Näin. Mä näin sen jo. Mä skippasin sen. Hyvä vasta. Kiitos, osan varautua. Mutta se saa tämän ryöstäjän vastaan. Mikä? Ryöstäjä. Sillä oli semmonen saatana ryöstäjämaski. Selvä. Pitäisikö munkin katsoa joku maski tuolta? Mulla on tuolla kaikenlaisia maski. Pitäisikö... Joo, laitappa. Laitappa. Tuossa on tuolla tavaroitteen seos. Elää! Nyt loppuu! Nyt sun kuva muuten on normaali sitten. Hieno. Kyllä. Sitä näyttää kriisot. Ai, tulee paljat nenästä saata. Ai, kun kirvelee. Mä oon hyvä, että kriisot pitää kaivaa sen nenästä. Ai. Tuli kaljat nenästä ja... Ai, ai saatana. On mulla tuolla joku anonymouksen, miten se lausutaan, niin sen maski on tuolla joku saatana. Joo, laita se. En mä halua laittaa. Mutta on jo tunnistettu tällä kerran, mutta... Vellut pinkki. Onks tää joku Omeglen kaltainen juttu? Kyllä on. Pinkki, oi. On joo. Jos joku haluaa sillä chatissa tulla tänne kanssa hortoilemaan, niin tulkaa vaan tosta linkistä. Heidi, nyt. Heidi, äsit. Joo, kyllä. No joo, toi ei oo reilu, mä koneella. Kattakaa chatti. Mä vähän spämmin Heidille. Nyt on kuva, onko tää asti sellanen outo. Ihan syystäkin. Niin, kun sä sotkit ennen, niin on. Anonymous. Niin. Semmonen maski mulla on tuolla. Mitä sä kehtasit pierrätä liveen aikana? Koska mua pierrytti. Voi vittu. No, Noora otti screenshotin siitä mun ilmeestä. Se laitti mulle kuvan justiis. Se lähetti mullekin. Kauhee. Moi Noora! Oi voi vittu, mulla on kyllä idiootteja siskoja saatu. Kiitos. Spämmiä tulee taas. Morjesta Heikki. Mitä Heikille kuuluu? Melu, sä saat sydämiä nyt. Oi. Sä saat... Heidi lopetapa. Tiedätkö sä mitä sä saat? Keskoreita. Oi. No, mitä te olette tehneet? Oletteko tehneet mitään? Ei. Otettiin 10 minuuttia, että teit jotakin sun livestä. Mä olin eka kattoja sun livestä, mutta mä en sanonut mitään, niin se tiennyt, että mä oon kieltä. Hei, kyllä koko ajan sun livestä. Niin. Kauhe. Norra laittaa tänne. Moi Heidi. Hienoa. Kuvitella,
kuvitella sitä sun vitun vieruskaveria sieltä, niin sitä ei, siitä ei puhuta mitään. Täällä vaan, moi Heidi, Heidi perkele, Heidi sitä, Heidi tätä. Sitten, mikä se toinen? Se on vaan sille, moi tuntematon. Olisiko hyvä? Laittakaa chattiin moi tuntematon. Tässä on hirveästi miehiä tässä sovelluksessa, mutta tuota... Ai jaa, tiedätkö mitä mä löydän? Mä löydän koko ajan vaan naisia. No koska sä oot mie. Naiset etsii miehiä. Tääkö mun vaihtaa tältä sitten, nainen? Joo. En mä jaksa. Noniin, moi Heidi ja tuntematon, moi tuntematon. Noniin, nyt tulee. Noniin, nyt se sun tuntematon saa olla kanssa huomion keskipisteenä. Mysteeri Sabrina. Ai, sitten sai sanoa. No, sitten laitakaa moi Sabrina. Ei kun mysteeri Sabrina, koska te ette tule ikinä näkemään Sabrina. No kai sekin kelepaa. No nyt spämmätään. Moi tuntematon, moi tuntematon. Iltaa Kimi. Jos siellä chatista joku haluaa tulla tänne sekoilemaan tai höpöttelemään, niin tosta linkistä pääset. Saatana. Niin tuota... Yhdessä vaiheessa, kun Sabrina lähti etsiä kynsisaksia, niin mä just vaihoin johonkin. Ja mä sanon, että ei oo kynsisaksia. Niin se nyökkäsi ja lähti. Ei vittu, saatana. Selvä. Mä ihmettelen, mitä helvettiä me ollaan, kun mä vaan puhun tässä kaikille. Yhdessä vaiheessa mä taisin loukata jotakin, mä sanoin hyi ja lähdin pois. Joo, joo. Mä leikasin. Itse tuntui meni kyllä nollille. Selkeesti. No entä sä sitten? Jee! Miksi Sabrina te... sai kynneen irti, niin Sabrina sanoi jee, mutta siihen just tuli joku mies, niin se oli vaan silleen... Lähti! Hyvä! No niin, saatiin jo sekin tehty. Joo. Otta näkyy. Joo. Joo. Lähetään pois. Pitää sitä kiusata. Kimi, se oli mun sisko. Mikäs toi on? Onko toi joku nykyään kasvomaski? Ei kuttu. Vessapaperi. Selvä. Pikkasen iso juliste takana. Vai onko se vaan niin lähellä sitä, että se näyttää tuota? On se aika iso. Toi on muuten pirun hyvä elokuva. Hmm. Ootko kovakin DC-fani? Ei, kyllä se Marvelin puolelle menee. Joo, sama homma. Sama homma. Ootatko sitä Loki-sarjaa, mikä tulee? Joo. Joo. Mitenköhän ne tuottaa niitä elokuvia nyt sitten, kun ei ole sitä Stan Leeitä ennen? En tiedä, miten ne keksii ne ideat ja kaikki. Niin. Ja se läks. Eipä vissii. Ei niin. Näin pois. Katsotaanpa, mitä se Heidi laittaa. Joo, ootas, laitetaan Discordiin vähän juttu. Oho, täällä on tullut taas uusia tyyppejä tänne Discordiin. Moro moro kaikille vaan, jotka tänne on tullut. Tänne Discordiin. Tervetuloa vaan. Laitetaan tonne muuten. Pistetään tohon tommonen ilmoitus. Moi. Mitä sä syöt? Sipsiä. Sipsiä? Nyt on herkkupäivä. Viikonloppu alko. Ai niin joo. Mulla on päivät vaan niin sekaisin. Minä en pysy perässä ennen. Oletko ollut liikaa Ome TV:ssä? No en kauheasti. Tää alkaa olla ensimmäisiä kertoja, kun mä tänne tulin. Okei, okay, mä tulin tänne viime viikolla. Ja mä olin viime viikolla täällä 9 tuntia putkeen, joten... 9 tuntia? Jep, jep. Siis, mitä mä nyt oon
varmasti ollut joku tunnin täällä. Ja täällä on vaan samoja naamoja tullut koko ajan vastaan. Tiedän tunteen. Että jos niinku 9 tuntia on täällä, samoja naamoja tulee vastaan eikä kauheasti uusia. Vai tuleeko uusia? No joskus. Okei, no sinä olet kyllä nyt uusi. Sua, sä et ole tullut kyllä vielä kertaakaan vastaan. En kertaakaan. Ei, että ainakaan tunnin aikana. Ai jaa, okei. Melkoista. Heippa. Moi. Siellä kuului semmonen pieni, joku sen vieressä oli joku, joo mulla on kaljantai, mutta tota, voisi tulla morjesta, tuu ihmeessä. Mutta siellä kuului semmonen pieni, semmonen hiljainen ääni sen vieressä ja kuului, että heppa, niin sitten tuli heppa, oli se toinen. Eli hänellä oli joku siinä seurassa. Ai ai, melkoinen tilanne, jatketaan. Vittu mikä ikinä etsit. Et oo. Vittu mikä ilme, saatana, jo se lähti. Olipa taas ilmeet kyllä. Ai saatana, tää yks vaan huutaa mun korru. Tää on tää sama tyyppi oli äsken. Se läks. Mustaa näkyy se läks. Missä? Ei missään. Katsotaan löytää ketä. Moro. Mitä sulla on naamassa? Sano, hei striimakkona. Joo. Mä tiinkoon nää oot. No kuka? Sä oot se RP-tejä. Mä en kyllä oo RP, se ei koskenut kertaakaan. No, sä oot se räppäri. No ei sinne päinkin. Sä oot se joku Ensore. Miten kaikki menee niin pieleen? Seessä. Mitä? Oletko sä seessä? No pellaa. Onko nää globaali? No en ole. Deliveri. No en oo sitäkään. Kopousplauver. Twitchissä vai YouTubessa vai? No YouTubessa teen kyllä tällä hetkelläkin, että sun naama on aika outo. Pitäisikö munkin hakea yksi maski tosta? Mulla on vähän samantyyppinen. Mikäpä hakemassa? No venas. Siinä menee hetki, kun mä kaivaan sen tuolta, mutta... Joo. No haetaan se sitten. Ei saata. Oi saatana, toi tuli sylle. No. O niin. Klepaako no tää niin. Saatana? Ai. Nyt on hyvä. Vittu tää hiertää naamaa ja oikeesti. Joo, tääkin vähän se. Joo, joo. Joo, no katellaan, mä jatkan matkaa. Jees, jatka vaan. Ei vittu, en mä todellakaan pysty pitää tätä. Mikä tässä on? Ei vittu, täältä on ne pehmusteet lähtenyt. Voi vittu. Onkohan teippiä missään, jos vois laittaa uudet pehmusteet tähän? Hetkinen, mitähän mä saisin tän tehtyä tälleen? Saisko tän tehtyä tälleen? Jotenkin vitun typerästi. Hei muuten, onkohan mulla sitä voice-sensori-asetusta täällä vielä käytössä? Mä voisin vetää sillä. Sitten mä voisin vetää tän huoneen ihan pimeäksi. Pitäisikö kiusata ihmisiä? Onkohan mulla sitä vielä? Katsotaanpa. Ei vittu, nyt mä menen kyllä kuselle. Mä kusen housun muuten. Ja te, sitä te ette halua nähdä. Onkohan mulla sitä muuten? Ei
Ei, kun mä oon mennyt poistamaan sen, voi vittu. Justiinsa piti mennä. No ei voi mitään. Tää sen taas seuraavalle kerralle vaikka. Moi, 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 moi. Mikä homma? Mä en vieläkään hakenut sitä sakeli lakkia. Nyt haet, älkää skippaa. Onko se tossa? Katsotaanpa, onko se tossa lakissa? Tai kun tossa takissa? Lakis! Vittu joo, joo, varmasti on laki, tehdään tämän laki. Tuossa. Onko sä mehua siihen? Mitä? Onko sä mehua? Joo, tää... Tää on mehua. Näköjään. Pysyyköhän tää tässä, saatana? Ai. Saatana. Mitä tää? Tätä, miten mä saatan pysymään oikeesti? Jaa oikeesti, mikä homma? Helvetti. Tulee aina tää sama tyyppi vasta ja tää on sit silleen, että mä en saa tästä ikinä rauhaa, jos tää ei saatana vittu toimi nyt. Näin tässä käy, saatana. Laitetaan to. Ei tässä jumala tais pysy tässä, kato näin. Ollaanko näin? Näin on hyvä. Joo, moro. Moro. Hei pitsu, pitsu, tekisikö mieli hyvää striimille? Pitsu. Striimille? Striimaat sä. Mistä sä tiedät, että mä striimaan? En mä tiedä, toi huusi vaan. No niin, no on hyvää striimille joo. Hei, sano sun YouTube-kanava ja striimaat. No mä kirjoitan sen. No voidaan käydä tilaa. Jees, nähdään täällä striimissä. Kokos player, hop. Räjähti korvat meneekö. Men vart fuve? Vittu. Tää on taas samat tyypit. Noni. Millä pelisessiot sujuu? Komea tatska. Komea tatska. Missä kaulassa? Joo. Joo, joo. Niin joo. No kyllä joku striimi menossa vai? Kyllä. Mun mielestä katsoja sulla. 2+ sun äitistä. Selvä. Jonne ja saatana. Vittu mitä Jonneja saat. Neeker jossahan. Oho. No nyt tuli semmoista N-pommia, että... Oikeesti. Nyt puhuttiin tossa yhden katsojan kanssa, puhuttiin tossa, että... sen verran paljon sitten, että... Mitä iloa te saatte, kun te jankkaatte sitä N-pommia? Mitä vitu iloa siitä saa? Ihan oikeesti. Että niinku, sen kun kerrotte, niin vittu tietää senkin. En tiedä, ei nyt tietenkään teistä ehkä kukaan välttämättä sitä huutele, mutta silti. Mitä vitu iloa siitä saa? Röhtäisin vähän lähin. Täällä juodaan kaljaa! No menniin nopeasti alas kyllä. Hyvä. Kato sinistä kaljalla, se on hyvä. Mm. Kyllä. Sehän huottaa kovasti siellä musiikkia. Lähetään pois. Moro Jereäs. Moro moro. Look. Ase. Oi vittu, mitä hommia. Moro Aku Tamminen. Mikä? Mikä oikeena striimaaja? No olen. Miksi kaikki kysyy? Mä tiedän sut. Niin, varmasti tietää joo. Ei varmana tiedä kukaan mitään. Mikä? Aku Tamminen? Mikä? Ok vittu. Ok. Vittu mikä meni ihan oikeesti ollut täällä nyt koko ajan. Mä en vaan ymmärrä tätä touhua. Kaikki täällä sen kun vaan sekoilee saatana. No, mutta sitä tää on. Se kuuluu tähän hommaan.
Katsotaan huvipoksi muuten, että... Tuliskohan tiellä työtä. Ketään vastaa. Siellä ne popittaa vaan. Kohta särkyy kajarit. Jos hirveen isolla pitää. Hän ei puhu mit. Selvä. Taisa. Hello, Ninja Prento. Sipsin syöjä taas siinä, joo. Vittu, mä etin ne yhdet taas. Onks tää Diadenus? Mikä? Diadenus. Tiedätkö sä se? No en kyllä tii. Pelaatko sä pelejä? Kyllä. Mitä pelejä sä pelaat? CS. Pelaatko sä GTL? Silloin tällä. No niin, siis. Pelaatko sä pleikkarilla? Ei, tietokoneella. Mitä voi hittää? Kui? Sulla olisi varmaan ollut pleikkarilla. Joo, totta kai. Meinaatko pleikka vitosen hommat? En. No joo. Mulla meni oikeastaan jo konsoleihin hermot heti nelosen jälkeen. Nonni. Enemmän tykkään pelata PC:llä. Tottunut siihen. Se on ihan mukavaa puuhaa, jos olisi vaan varaa ostaa semmonen. No sitä kun itse kassaa, niin paljon halvemmaksi tulle. Niin. Joo, mitä täällä on tullut vastaan? Vähän kaikenlaista. Lähinnä nuoria. Niin, no sehän se on yleensä aina perus. Niin. Jees, jatketaan hommatka. Juu. Moi. Katsotaas vähän chattiin. Paljonko sulla nuuskaa? Mulla on nytten oikeastaan, kun mä käytän tota yhtä kiekkoa tossa, niin kaksi kiekkoa tässä niin kuin jäljellä avaamatonta kiekkoa. Onko paljon runkkareita tullut? Ei oo yhtään. On ihme. Tarvittiin pizzaa sulle. Nice. Jatketaan. Siinä ne ajelee. Hän lähti. Kova jatka. Jonne. Oi vai. Täältä löydä ketään, saatan sille herkistä kohta ollenkaan. Olet se Dudson ja Jarno. Juu, kaikki luulee mua aina eriksi tyypiksi. Mä oon välillä ollut mikä vitun Natu saatana ja sit mä oon ollut mikään muuten joku Deata vittu ja nyt mä oon Dudson ja Jarno. Mikä mä oon kohta? Ihan joku nakkisata. No varmaan. Mikä homma? Ihan oikeesti saatana. Kaikki luulee, että mä yksi toiseksi. Aina mä oon joku toinen. No, sitä on hyvä, kun sitä ei oo niin tunnettu vielä. Taas tää tyyppi. Taas tämä tyyppi. Täällä on vaan samoja koko ajan. Moro. Moro. Itse sä oot kamea, ei?
Selvä. Näin pois. Tuossa äkästä. Vittu. Kysytäpä heidiltä. Etto, vittu mä oon metästänyt sua tossa taas, mut en oo löytänyt. Vittu. Ei oo varmaan 10 minuuttia ollut siinä. Ai joo, vittu mikä sen apina. Sen viime kerran jälkeen mä lähdin vaan pois. Apina saatana, parikymppiä tänne kun oot näyttänyt naamas. Noni, tänne näin. Lähetäkö tilinä vai? Oi voi. Vai niin, seuraat sä liveä ollenkaan? Välissä tuun katto. Noin. Onko siellä sulla kattoja? No on täällä muutama. Ai joo. No joo, jatkakaa niin ollaan kuulolla. Moi moi. Moi. Elikkä se lähti. Elikkä turhaa metsästin sitä taas. Voi saatana. Apina perkele. No, etitäs niitä kyrpänaamoja sitten. Katsotaan, jos tänne saatais joku, joka oikeesti tunnistaa sekä aina joku Jarna tai mikä joutu natuun natoon. Vittu, mikä liian saatana. Poikien ilta, juu. Tuun kohta katsotaan, että törmätäänkö. Hua kopoo sitten, niin vittu mä tunnistan. Mikä huomittaa ylimääräistä paska. Ei oo ihan kasa. Kivat huudot, saatana. En panis! Striimaakse! Kaikki kysyy sitä, kyllä! Vittu. Mikä kanava? YouTubessa Kopos Player, vittu. Mä kirjoitan sen heti itse, saatana. Striimaa! Kopos Player! Joo! Et katto! Joo, mä menen katto, moro! Moi! Vittu. Miks ne kaikki kysyy sammua? Mä en oikeesti... Mä en ymmärrä. Mikä homma? Täällä on tää bileheepo. Hän läks. Mun ääni kaiku. Moi. Moi. Mikä homma? Miten menee? No ei tässä. Sellainen apinoita. Lähdetään pois. Ei pysty. Ei pysty. Hän läks. Vittu mikä homma saatana. Hän syvyyti. Mä näin ihan äsken. Alright. Pistetäpä tuota. Oho. Miten mä en saa tuota ennen? Se ilmoitti nyt tästä striimistä. Ootapa. Se laittoi tuon linkin. Striimin linkin. Pistetään toi. Mennään muuten pelkästään muuten yksi juttu.
Selvittelee tota huomista, kun huomenna pitää lähteä kaveriksi. Niin tuota... Siitä kyselin tuossa. Tätä samaa homma. Oi voi. No toi on lattia vai seinä vai katto? Mikä helvetti toi? Toi on latti. Noi huut, hyssaat. Hei, mä olen Virosta. Selvä. Tää sanoo kyllä, että ne on Virosta. Vittu, ne on kaukaa. Oulusta ja vitusti matkaa sinne. Saatana. Kuuntelis sua on niin kaunis, mikä... Selvä. Täällä rupeaa vaan samoja naamoja näkymään pikkuhiljaa. Kopo ei viroosikin, se juu ei. Just kesken kaiken, kun mä lähdin pois, niin joku sanoi, että hän katsoo mun striimiä. Ja mä vaan rämppäsin tuot. Olisi ehkä voinut kuunnella sitä, joka sitä yritti sanoa. No. Eipä voi mitään. Se meni putkeen sekin sitten. No niin, mikäs siinä? Joo. Räjähtää korvat. Huomenta. Nei. Nei. Stop. Stop. Tolla tyypillä laga. Mitä näkyykö? Mä en ymmärrä mitä mä näen. Mä en näe mitä. Hei! No hei! Ai stopi! Järjessä mä piästään vaan aina silloin. Mä otan sen aina pois, kun tulee jotain semmoista, missä oikeastaan voi näyttää. Sen takia mä pian tota tolle. Mä otan sen välillä sitä aina pois. Poissa kun voi näyttää, jos tulee semmoista joka kanssa höpöitellä, niin mä otan pois. No Hentsu täällä höpöitellään ihmisten kanssa ja sille. Katsotaan mikä homma. Että niinku täällä siis keskustellaan ihmisten kanssa, täällä voi niinku aina etsiä ihmisiä ja sitten lopettaa sitten niinku niiden etsiminen. Täällä keskustellaan porukkojen kanssa ja enemmän täällä nyt on nuoria ja se on vähän liikaa kyllä se niinku, että täällä on niin paljon nuoria, mutta olokot. Mutta mä oon jo etsin sen tyyppi, joka aikoo katsoa mun striimi. Se on ainoa, jonka mä oon jo etsin. Se on etittävää. Hei! Upi! Upi! Mikä upi? No, onks se upi? Onks se upi? No en oo upi. Kuka näytet? Striimaat se jotain. Onks se YouTubetta? Olen. Mikä kanava? Mikä kanava? Lähde tilaamaan ja tykkäämään ja... No mä kirjoitis tuohon teille. Noni. No. Mikä se on? Popos player. No niin, mennä katso, kun mä tilaan Popos playerilla. Mä et sä nyt se joka hakkuun, koska toi on mun puhelin. Opa. Oh, mitä haluu?
Tila, mikä homma? Kato, se on täällä! Hä? Kuna tila ensin? Kato itseäkin sotaan. Mitä nyt? 1600, sillä on live käynti! Live? Ai se näkyy! Mä oon TikTok-video! Eikö siis ei TikTok, vaan YouTube-video! Mikä? On vähän sekaisin joku tyyppi siellä. Tämä on sulla live! Näkyy se! Laittakaa sit chattiin! Vittu! Miten päivä on mennyt? Siinähän tuo on mennyt. Euno, tätä... No mitä te olette tehneet? Muuta kuin ollut Ome TV:ssä. Ai, no... Ajamas Honda Monkey, tai mä en sillä ajanut, koska mä oon vielä... alaikäinen, niin... Rattikelkakyydissä perässä, kun hän laittaa naru siihen kiinni. Se oli kyllä varmasti kovaa kyytiä silloin. Oli. Samanlaista kyytiä kuin me silloin. No, ei sit tarvitse. Tuleeko sinäkin ihminen sieltä? Tulee tämä naa. Tuolla. No Lotto, ei. No niin. Kuinka lähelle se pitää se naama tunkia siihen? Täällä siin... Tuolla. Mä pääsin yhden pupettajan videolle. Siis niinku tavoite saavutettu. No voi, näillä on kyllä virtaa. Täällä on kyllä virtaa niin paljon. Vai pitää chattiin? Joo. Mitä chattiä? Mä saan tilata ukoon nyt. Tilaa. Mä tilaan sen. No niin, kiitokset, kun tilasit. No niin, kiitos. Joo, mä likäänkin vielä. Joo, no. No sille, että moikka moi. Mä pitää mennä etsiä sulla tyttöystävä. No niin, jes. No niin, moi moi. Vittu, tolla oli saatana ihan vitusti virtaa tolla. Mikä homma, tuolla oli ihan vitusti virtaa tuolla pojalla, mutta se oikeasti oli oikeasti aika mukavan kuulunut. Sillä oli virta. Siis oikeasti en ole pitkä aikaa nähnyt tuosta tyyppiä, jolla on oikeasti noin paljon virtaa. Ei voi muuta oikeasti kuin hattua nostaa, vaikka ei olekaan hattua, mutta nostetaan kuulokkeita vähän sen, se riittää varmaan. Katsotaan vähän chattia. Miksi kaikki striimaa Ome TV:tä? Ehkäpä vaan sen takia, koska mä kehallusin testata huvin vuoksi, koska mä oon kanssa itse miettinyt samaa, että mikä homma tää on tää Ome TV-villitys, niin sit mä itsekin testasin tätä ja nettävästi mä jäin tähän nyt sitten vähän koukkuun. Mutta kuitenkin täällä pääsin juttelemaan tyyppien kanssa ja sitä rattaa, että tää on aika hauska. Petänne vähän liikaa sokeria, selkeästi kyllä. Mahtava lapsi, jep. Kyllä on virta, jep. Joo, sitten kyllä mäkin vähän kattelin, että mikä homma, että siellä oli kaksi ihmistä, mutta sitten sieltä rupesi vaan porukkaa tulee enemmän lisää. Kuinka saa tilaa jo? Varmaan tällä tavalla. Joo, sitten... Mörö. Moro. Jumalauta. Vittu Karjala. Vittu tää kuule mitta. Mulla on ollut mikki päällä. Päivä. Päivä. Laita pois. Jaa, mulla on ollut mikki päällä, perkele. Mikki helvetin laskettelulla sit sulla on päässä.
Ei ne on valitettavasti laskettelu lasit, mutta... No mut sinne päin. No sinne päin, kelkkailu lasit. Lähet sä kelkkaille? Häh? Lähet sä kelkkaille? Mä kävin kelkkaille. Jaha, no oliko mukavaa kyyti? No olihan se. Jaa, mikä kelkka sulla? Rave RE. Aura. Tämän vuoden. Eiku viime, anteeksi, siis tämä vai viime vuoden, 2020 vuoden. No se on aika uusi kyllä. 800. No huh huh. Se, siinä on voimaa jos jossakin. No siinä kyllä on, joo. Onko sulla kelekka? Ei oo kelekka. Auto mulla on, mutta ei oo kelekka. Mikä auto? Mulla on se liika, Toyota se liika. Joo, tiedätkö ID-maatosta mitään? Enpä oikein, en oo kauheasti perehtynyt. Joo. Nyt on vaan remppailtu tota se liikaa hirveästi. Ei mennyt katsastuksesta läpi nyt tuossa toisessa päivänä, niin... No perkele. Pitää remppailla. Ja siis kaikki muut siinä oli kunnossa, mutta päästöt oli vituilla. Voi jumalauta. Tuu tänne korjaamaan. No siellä vois korjata kyllä. Pikkasen on iso halli. Siellä kato nosturit, siinä on toista kolmannesta. No niin. Siellä on ainakin tilaa korjalla auto. On tällä tilaa sille. No joo, niin mikähän tyyli meikällä on silleen, mulla ei ole tommoista hallia. Mä nostan tunkilla auto ilmaan ja mä menen vaan auto alle korjaamaan, se on siinä. Joo, tässä kato nosturit, niin voi ihan seistä. Kyllä, pitäis oikeestikin pikkuhiljaa vuokrata tommonen halli, että voi virempailla. Kato, tää on ihan niinku, tätä ei tarvii vuokrata. Niin. Ei tarvinnut vuokrata. Omistuksessa, joo, tottakai. Joo. Mikäs siinä? Mitäs sinä eksyit omaa TV:ssä? A minäkö? Sinä. Tämä kaverit kertoo, tämä on eka ilta, kun mä puhun kenenkään kanssa. Ai jaa, niin justiis. Täällä tuli paljon semmosia ihmisiä, semmosia, jotka näyttää joltain keski-ikäisiltä somalialaisilta, niin piti tämmöstä laittaa kato varulta, tiedä mitä tekee. Niin, tietenkin joo. Tajuuko sä yhtä, että sä tällä hetkellä puhut tubettajien kanssa? Oikeesti? Joo. Minkä? No, mä voin kirjoittaa, jos siellä teksti tulee läpi. Joo. Oikeesti? Mm. Ei jumaliste. Joo, nice. Mä oon nähnyt jotain sun videoita joskus. Oikeesti. Okei. No niin, sä oot hyvä tubettamaan, oikeesti. No niin, kiitoksia siitä. No niin, mennään eteenpäin, niin metti tuota niin katsoo sun videoita enemmän. Jees, ei siinä. Katellaan taas. Noniin, katellaan. Moro. Ja, moro. Sillä oli oikeesti mukava tyyppi. Siis pikkasen ymmärrettiin, pikkasen niinku samasta asiasta, moottorista ynnä muut. Vähän niinku ymmärrettiin oikeesti hyvin paljon samasta asiasta. Silleen niinku justiinsa kaikesta niinku moottorista, kelkoista, tämmöset. Totta kai niinku... Itellä nyt ei ole kelkkaa, mutta niin meikäläisen sukulaisilla on kelkkaa ja mä oon niillä ajanut. Ne tietenkin on semmosia vanhoja paskoja, sen totta kai voi sanoa suoraan, mutta joka tapauksessa. Ei kuulu, miten niin ei kuulu? On täällä voimat täysillä. Mutta niin, kuitenkin sen verran puhuttiin kuitenkin samasta asioista, niin aivan älyttömän hyvä tyyppi. Ei voi muuta kattua nostaa, vaikka ei ole sitäkään. Jatketaan. Moi. Vittu, mä kerkäsin just. Hetkone. Tuleeko striimi vähän myöhässä sulla? Hetkinen. Jollakin tulee muuten. Niin, tällä toisella tulee striimi myöhässä. Joo. Mä veikkasin, mikä homma, että tuleeko mulla myöhässä, mutta ei voi tulla, kun mulla on asetukset. Oho. Paineella tuli, mutta asetukset on ihan täydelliset, että mulla ei voi tulla myös. Kyllä tämä on. Sitä maaskilta tässä homma. Moi, oot joku striimaaja? Kaikki kysyy sitä samaa. Sanoisin siltä, oot sä? Oot sä striimaaja? Olen. Kumpuus paljon, oot sä feimi? Montaks tilaa sulla? Paljonhan mulla on. Katsotaanpa. Ihan on feimi.
Venatkaas sekka, niin mä katson täältä. Enkä, on mulla nyt feimi. 1577 on tällä hetkellä. Ui jumala, feimi, feimi, no joo, moikka, feimi. Lähetään pois. Vittu, hei meillä on sama mikrofoni, mikä meillä on? Sama mikrofoni? Oh. Siis, ootapa nyt. Oot sä jo viides tyyppi, viiellä tyypillä on ollut jo sama mikki. Mikä homma? Varmaan joululahjana saanut. Oli, no. Oli hyvässä tarjouksissa. Niin, no joo, kyllä. Sulla ei ole tämmöstä tankoa tässä tai tämmöstä? Ei oo, kun mä vaan ihan viikoittain koko setupia, niin en mä nähny sitä hyödylliseksi. Niin justi se joo joo. Mikälainen, no se lähti. Tää pois. Noitten kanssa ei pidä jutella. Keski. Hei! No hei! Lattia katto jälleen. No on nuo vitu N-pommajat saakeli. Voi voi. Seinä. Seinä. Ei yhtään enempää voi lagaa. Tia! Ja taas. Missä sun pipo? Mä heitin sen poissa, kun mulla tulee hiki. Sä heitit sen heti, mä katsoin sun striimiä. Mä heitän sun tilauksen roskapönttöön. Että tosissaan, mulla tulee päähiko koko tämmönen letti tällä takana. Kato, tänne sä menet. Ai sinnekö mä menen? Ei okay. vaan. Joo. Jos mä lupaan, että mä seuraavassa striimissä pian koko striimin pipoa päässä, niin sovitako sille? Joo. Noniin, se on lupaus. Hetkinen, sieltä tuli jotain emoteja. Aivan. Millekosta? Mikä vika seinissä on? En mä halua pelkkiä seiniä katsella. Siis porukka on hiljaa ja kuvaa vaan seini. Miksi ne ei tee mitään muuta? Popittaja. Milloin seuraava Ome TV-striimi? En tiedä. Tätä voisi kyllä... Ruvetaan oikeasti tekemään. Tämä on oikeasti tosi kiinnostava. Voi höpötellä toisten kanssa. Hei, jos saa 20 likeä täyteen, mä lupaan, että viikonloppuna vetää toinen. Noin, elikkä liketkä. Ensimmäinen runkkari tuli vastaan. Onneksi pian tota vittu. Hei, terve! Moro! Ole näin, että saapit kahtoo Volvoa perästä. Vai niin, missä te olette menossa? No, Kälviällä! Kälviällä, te olette vähän... Sulla ei mitään tietoa, mistä se on. Kälviällä, koko ajan. Kälviällä. Selvä. Mitä? Tässä selvä, että minä olen täällä vaan Oulussa haisen. Tää on Volvo kyytiä. Mistä sä oot? Saa Volvo kyytiä ja pikkua. Oulussa. Tääkään lintas, kunnolla lintas, vai eikä edes veä, saatana. Mitä uko on ollut? Ei tässä, vähän olutta pitää juokasta. Kyllä maistus tommonen Karjala. Kyllä tässä vähän jano ompi. Joo. Sä vissiin puhuit näitä takapenkin poikka ite kanssa. Joo, ne takapenkkiläiset siellä. Mikä on? Oi, vetää pois, vittu. Kauhea tilanne. Puhuin takapenkkiläisten kanssa juuri viimein. Mikä homma? Tuli vanhan näköinen. Moi. Vanhan näköinen? Kuka oli vanhan näköinen? Joku äskenen tyyppi. Ja mitä se oli? Oliko se joku 80-vuotias? Mä näytti vähän siltä kyllä. Mahtavaa. Ei maa. Tilanteet. Tätä voisi.
Hieno röyhti. Ai se alako, se toinen ja mä aloitin justiinsa sun, no joo, no ei voi mitään. Selvä. Moro! Karke! Moro! Kopos player! Moro! Moro! Me tilataan Kopos player ja pystytään tutkia striimiin! Tai me ollaan teidän sangualla. Niin. Menkä tilaa Kopos player! Rakka Kopos player. No niin, eikä se mene varmasti perille noille tyypeille täällä. Korvat on tässä semmoisen reikki. Ei varmasti mene perille. Tilaa Kopos player! Minkä ikäinen sä oot? 26. Nice! Kova! Mikä auto sulla? Selika, Toyota. Toyota Selika. Semmoinen kunnon ralliauto. Yes. Nice. Miten menee? Vähän jano on, niin pitää vähän mehua juu. Joo. Hyvä. Mä hankin tykkään tuosta mehusta. Moro. Moro. Okei, okay. Joo. Ja. Mikä homma? Viikonloppuna tulee toinen ome TV-live, mutta... Hitto, nuo rajat, täällä on liket. Mikä toi äskenen oikeesti oli? Toi oli oikeesti aika kova. Oi jumalauta. Ei voi jatkaa. Mikä toi äskenen oli oikeesti? No niin, jatka. Morjesta vaan kaikille jo. Toi äsken oli kyllä niin paras. Toi äsken oli niin paras. 25 likeä, mitähän vittua. Vittu jos saa 30, niin vittu mä lupaan, että tätä tullaan tekemään joka viikonloppu. Ihan oikeesti, jos saa 30 likeä, niin mä lupaan, että joka viikonloppu vetää vittu Ome TV-nime. No, nyt avautuu viimeinen tölkki. Kuulelkaa ihanaa, kun tämmönen mäyrä vähän niinku aivastaa. Ai ai, miten ihana ääni. Siinä on Saralle vähän sitä ASMRää, mitä mä lupasin. Nyt sitten tulee kyllä erikseen video, kun mä oon sitä luvannut saatana jo niin kauan. Jatketaan. Jos jokainen likee, sovitaan sille, että 31 likee, jos saadaan, niin joka viikonloppu koko vuoden ajan tullaan tekemään Ome TV live. Tämä on lupaus. Koko vuoden ajan. 31 likee. Nyt tulee semmoinen, että... Se oli pieni, mikä homma? No niin, tulihan se loput sieltä. NS, älä poistele vääriä viestiä. Oi vittu, kun tulee. Jatketaan. Kopos-playeri! Nyt sä löysit meidät. Sä skippasit meidät, kun mä saatiin, että me katsotaan sun striimiä. Mihin me löydettiin sun? Täällä näin. Joo, kyllä varmaan tunti katsotaan. Joo, kyllä mä vähän aikaa teitä etin, joo.
Siis mitä sä nyt aikaisemmin sanoit? Sä sanoit, että mä justiinsa kun löysin teidät, niin mä kerkesin kuulla sille, että me katsotaan ja sitten mä kerkesin vähän nähdä itteeni siinä, niin mä kerkesin panna skip. Mikä homma? Mist? Mä siis me vaan sanottiin, että katsotaan sun striimi. Ollaan katsottu ihan sairaan kauan. Okei, okay. Löysittekö te mut ihan randomilla? Mä tilasin sun kanava. Oho, kiitos. Sä oot likennyt vielä siitä. Makii. Mutta niin, tota... Joo, olin katon. Löysittekö te mut ihan randomilla? Vai joo. Okei, okay. Makii. Mä menin vaan katsoa näistä striimejä, sitten mä löysin sut sieltä. Tää kyllä tää striimi on ihan käsistä lähtenyt. Hei juman, tiedätkö? Nyt kyllä lakaa vähän. Jees, mä lähden jatkaan matkaa. Löysin vihdoin sut, niin mä lähden kuuntelemaan noita Jonne ja huutoja tuolla taas seuraavaksi. Joo. Maki. Hei, muuten yksi juttu. Mistä vetoa? Kohta joku huutaa, että ootko joku striimaaja? Ootko joku striimaaja? Vittu, ihan varmasti. Kohta joku tulee sille ja rupeaa huutamaan sitä. Mistä vetoa? Kato liket. 37. No nyt on 36, mutta... Niinku... What? Mikä niinku... Mikä homma? Okei, joka viikonloppu tullaan tekemään Ome TV Liveä. Joka ikinen viikonloppu. Koko vuoden ajan. Se on luvattu. Voi pitää helvettiä. Ei saatana. Voi persen reikä. Pitäisikö tehdä vielä joku uusi haaste? Okei, hei, nyt mulla on hyvä. Hyvä. Mä käyn ostaa alanku, tai oikeastaan viimeistään ennen viikonloppua, mä käyn ostaa habanero chilin. Joten jos saadaan 45 likeä saadaan tälle striimille, niin mä lupaan, että seuraavassa Ome TV Livessä mä tulen jollekin suorana syömään habanero chilin. Jos saadaan 45 likeä, se on lupaus. Elikkä mä tuun homma habanero chilin. No niin, ei muuta kuin. Vittu, jos tää oikeesti lähtee siihen, niin vittu. Vittu, tää alkaa tuntua siltä, että oikeesti mä tajan ollut muuten hiljaa kohta. 45 likeä, niin mä tuun suorana syömään jollekin habanero chili, joka pysyy, ja mä tuun kertoa sille siitä, niin katsotaan. Siellä ollaan, no ei olla. Oplehti tuiva. Moi. Moi. Näin pois. Hei, sinä. Meille vai teille? Mikä homma? Meille vai teille? Meille vai teille? Meille vai teille? Vastaa kysymykseen, saatana. Vittu, mikä apina, saatana. Lähin pois. Oi vittu. Moi. Nyt on hienompi, nyt on hienompi. Niin, niin. Sä äsken laitat mulle tuonne pipo päähän. Mikä homma? Laita. Mikä homma? Laita. No voi jumalalta. No minä laitan. Minä lupaan, että minä pitäisi sitä sitten päästä vaikka päähiko. Oppa hetkinen, kun... Podari, podari. Saatana, ota, kun mä nyt löydän se vaan. Jostakin tuossa. No niin, mennään sekka. Onks sulla suora striimi? On. On mulla... Kana näkyy. Oh, tuossa. Mm. Ano, sit mulla täällä tämmönenkin. Mä oon täällä tämmönenkin, mitä mä käytän striimeissä sitten erikseen. Kato. Onko se soda striimin juoma? Oh. Joo joo. Mä en löysin juontamisen sitä pullosta sitä suoraan. En mä jaksa vaan kaivaa. No, mä oon vähän laiska. Miten menee? No eipä tässä, eipä tässä. Katsellut vähän Jonneja ja kuunnellut huu. Ajeleko sä kelkalla? No en mie jaksa. On meillä joku vanha kelekka jossakin saakeli kaukana, mutta emme sillä jaksanut ajaa. Jos sillä ajaa, niin mä voin sanoa suoraan, että sitä ei varmastikaan saa käyntiin, kun siinä on varmasti joskus
moottori leikannut kiinni, niin juu, ei kiitos. Se on varmasti joku 90-luvun. Tiedätkö sä, mikä tää on? Eikö se joku kotari? Onhan se. Kyllä. Joo, mullakin tätä, mä voisin muuten näyttää sulle kuvaa tähän suoraan, että minkälainen auto mulla on. Niin, nyt kun puhutaan näistä, niin mä tosta blurrasin yksi päivä tuon, koska mä laitan Instagramiin joku päivä tuon kuvan, niin blurrasin, että mikä auto meikällä, niin meikällä tommonen sitten odottaa tuossa pihassa. Minkä merkkinen toi Eso? Toyota. Toyota. No niin, odotapas hetki. Minäpä auto. Toyota Celica. Mä voin kirjoittaa sulle tarkan mallin siihen. Näin. Selika vai mikä kelika? Kelika. Joo, mäkin eka kertaa tuolla lausui kelika. Ai, valas. Ei, haluatko kuulla vitsi? Kerro vaan. Kuningas söi sipsi. Okei. Oota. Miten menee? Hyvin menee. Löytyykö se liika? Tai keliika? Ei löydy. Miten niin ei löydy? Tuolla samalla kun etit sen, niin kyllä se sillä löytyy. Semmonen. Niin. Oho. Vittu mitä järjit se paskaa. Oho, saiko kiroilla? Joo, ei se haittaa. Minäkin kiroilen jatkuvasti. Ottaa nuo valot pois päältä, vittu alkaa käymään päähän pikkuhiljaa. Sen verran kirkkaat valot, että... Laita yövalo. Yövalo, en minä käytä semmosia. Siisteistä näytöstä. Ei vaan, kun mulla on täällä tämmöset erikseen kuvausvalot, niin... Sammutin ne. Kato niinku tälle. Tämä eikä taitaa jatkaa. Jees, jatketaan matka. Orjens. Moro. Se läks. Elikkä pidetään sitten Kymiksen mieliksi sitten Pipo loppustriimi päässä. Minuutin päästä muuten alkaa hiljaisuus, voi vittu. Pitäis muuten pikkuhiljaa... Alkaa olla pikkuhiljaa vähän hiljempaa. Mulla on pikkasen naapurit vähän äkäisempi. No. Pidetään vielä jonkun aikaa. Auta saatana, miten niin ikää jäpä? Mistä mun pitää? Kopo auta, en saa toimimaan tätä helvetin omea TV:tä. Sun pitää ladata semmonen Ome TV-sovellus kännykkään. Mä otan ton poissa. Kato tuosta, sun pitää Google Playsta ladata tuo. Mä käyn kusella sillä väli. Sillä väli käyn kusella.
Siis vittu koneella. Mulla toimii se silleen, että mä, jos sulla on adblocki päällä, niin se silleen, otat sen pois päältä silloin, kun sä avaat Ome TV. Mulla se lähti toimittaa webbikamera. Tää oli piru haastava itselläkin. Saa, että mä tätä varmastikin pari tuntia käsittelin koko ajan. Natkaa sekka muuten, mä voisin vilkaista äkkiä, että mitä tuo yksi laittaa. Nyt muuten selvitellään, meillä alkaa pikkuhiljaa tässä tämmönen juttu, pakko muuten selvittää teille tämä, että me ruvetaan pikkuhiljaa käsikirjoittamaan tässä lähipäivinä Elämäpilalla sarjan kakkoskautta tai tuotantokautta ja silleen niin me ruvetaan jossain vaiheessa käsikirjoittaa sitten, eikä me se kesällä päästä kuvaamaan, että tiedoksi vaan sitten kaikille, että jos et te on nähnyt Elämäpilalla sarjaa, niin suosittelen käydä katsomassa sen jo valmiiksi, koska me aletaan kuvaa sille kakkoskautta. Vaikka sitten puhuttiin, että siitä ei tule kakkoskautta. Mutta jostain kumman syystä me ruvetaankin kuvaamaan sille sitä toista tuotantokautta. Että näin. Kyllä me sille ihan sarja tehdään. Me nyt tehdään vähän pitempi sarja siitä. Ottakaa, mä laitan tuolle kaverille pikkasen viestiä tässä. Tuoppa ihmeessä kattelemaan tätä liveä. Mä oon täällä Ome TV:ssä, höpöttelen ihmisten kanssa, niin pääset säkin näkemään, että minkälaisia hölmöjä tyyppejä täällä on. Tai no ei hölmöjä, mutta mukavia tyyppejä. Silleen. Välillä saa nauraa ihmisille. Täällä on chatti ihan kuumana ja sitä rata. No niin, hyvä Ikea jäpä. Ei muuta kuin etitään toisemme sitten. Katsotaan, jos löydät meikät, niin kutsun vaan mua heti ensimmäisenä. Nyt semmonen pieni... Noi. No, pitää sille aina välillä vähän tolleen sanoa tolle kaverille. Sä oot pelottava. Miten niin mä oon pelottava? Pitääkö laittaa valo päälle, niin en oo enää pelottava. Niin... Tosiaan helvetin pelottava. No, tatuointi. No joku... Tatuointi. Mä en näe mitään. Avaa silmät. Siis oikeastaan se vei niinku suoraan sanottuna sanat suusta. Mä meinasin oikeesti itekin sanottu, että avaa silmät niin näkee, mutta kiitos. Joo, kyllä mä näin sen ehkä nyt. Joku tää tyyppi sanoi mulle, se tuntee mut sen verran hyvin, niin se sanoi, että laita pivo päähän loppuajaksi, miten jaksan tehdä tätä ja tää nyt on pakko pitää päässä, kun on käsket pahaa tekee, mutta ei silleen voi mitään. Käyttääkö sä nuuskaa? En käytä, tää on ihan, tää on karkkia tämä joo. Tuo on meille! Paistaa ihan satanasti, eikö tuu huomaa joo? Ei, kuka sitä huomaa? Kukaan ei näe mitään, kukaan ei näe mitään. Mutta äiti ei tykkää. Mikä tilanteet? Luuleeks, että tuo asuu himassa? Luuleeks, että tuo asuu himassa? No en ole asunut varmaan 8 vuoteen suurin piirtein. Eli sä oot joku 20 vuotta? 26 suurin piirtein. Suurin piirtein, eli et tiedä sun ikää. No, vuodet menee niin nopeasti, ettei enää pysy perässä. Mä oon kait vaan niin vanhan kanssa ihminen, että mä en enää osaa mitään. Jee. Yeah. Mulla on hauskaa. Ai. Tää on vaan niin oudon näköistä, että toisesta näkyy sille kokonaan niinku naama, mut toisesta niin näkyy sille, että hän on sille niinku tälleen jotenkin sille. Että niinku...
Ai ai, tuo käy muuten niskaan, kun tekee tuolla. Miks mä tein noin? Mitä? Sä oot märkä se penki. No sä katsot ne mun juomat siihen. Niin tietenkin, joo. Jostas. Silläkin ei juota vaan. Ei, tää on mehua, tää on mehua. Kattokaa nyt, ihan mehua on. Näyttääks mun sun mielestä samalta? No, mietin koko ajan, että ootteko te jotain kaksosia tai mitä te ootte niin samannäköisiä. Se on varmaan kymmenessä, kun ne vielä sanonut. Joo, joo. Mikäs siinä? No, mut vielä hei, jatkaa matkaa, niin pitäkää hauska. Joo. Yes. Moi. Moro. Moro. Sulla onko hyvä mikki? On tää hyvä, kyllähän tää on tottu. Ei jossain vaiheessa ostaa tuo. Se on sairaan hyvä. Jep. Joo, tässä on pirusti kaikkia säätöjä, niin kyllä suosittelen niin, oikeesti. Kyllä, kyllä, tiedän. Aion jossain vaiheessa ostaa. Joo, sä oot tutkinut tätä paljon. Paljon näyttöä sulla on? 1, 2, 3. 3. No, edes mulla on 2. Aa, onko, mitä näyttöä? Samsungi 240Hz ja toinen on 60Hz. Molemmat 2,7-tuumaisia. Joo, mulla on joku kaksi tämmöstä AOC:n näyttöä 144Hz ja yksi Asuksen näyttö 60Hz. Aika hullu. Kyllä. Jep. Kyllähän nää on ihan jees, että kyllähän nää ei oo tykänny. Sitten on kuvausvalot, että koko ajan kuvausvalot päällä, että samoittaa. Joo, joo. YouTubettaja, ootko joku YouTubettaja? On joo, on joo. Ja pistä kanava, voin tätä tilaamassa. Ja jos meillä on tällainen nimen, niin tota, käy ihmisen ottaa se haltu. Joo, no. No mä käyn tilaamassa. Jees, jatketaan matkaa. Mark. I want to see you. Ei me tällä. Syöt sä sen mikin tai onko se mikki? Lähä syö sitä. Kallis vai halapa mikä lie, mutta... No, en tiedä. Ei sitä kannata syy. Se on pilalla. No niin. Hyvää ruokailua. Ai sä striimat. Sekä olit toi äskenen mut. Joo, mä striimat. Sä olit toi äskenen selkeästi. Joo. Täällä sitä striimata. Terve vaan. 3070. Jees, meikällä itellä on joku 1660 näyttäisi. Pitäis ostaa itellä joku 3080 näyttäkseen, että oon miettinyt sitä paljon, että homma ei semmos. Löytyy! Kuka löytyy? Halo. Löysin hän vasta. Niin, ja kuka oot? Semmonen kuin Ikea. Ikea-jäbä? Jaha. Joo. No niin, terve. Mitä, eihän siinä mennyt kuin vähän aikaa. Jaha. Mua aletaan pikkuhiljaa löytämään täältä. Kun vähän vaan mainostaa, niin kyllä meikät löydetään. Miten meni? No ei tässä on joutunut kattelemaan tyyppejä liikaa. Oot varmasti seurannut, niin oot huomannut, että... Niinku oikeesti joku adblock piti ottaa pois, sen takia sä et ole tätä minua. Joo, mulla oli samaa, mä yritin joku pari tuntia taistella tän kanssa. Ja... sitten kun otin adblockin poissa, niin webbikamera rupesi toimii. Sitten mä olin silleen, että voi vittu. Tässäkö se oli se vika? Ja mä katsoin Googlesta neuvoa ja mä katsoin joka paikasta. Ja mä meinasin jo saakeli silleen, että ei tää toimi. Mun pitää ostaa uusi webbikamera, mutta onneksi en mennyt ostamaan mitään semmoista. Että niin, se oli lähellä, että joo, että jos en oikeasti olisi saanut toimimaan, niin mä olisin silleen, että vittu, mä lähden huomenna ostaa uuden webbikamera, mutta eipä tarvinnut. Onko sulla pleikkari tuossa, tai niinku pleikkarin näytössä tuota kytkettynä, kun ainakin näyttää siltä? Mitä on?
Vitonen. Oho. Maki. Joo. Kauas sulla meni, kun sä sait sen vitos? No, kutona. Siinä on mennyt kuin päivät. Päivä? Kun ne tuli... Oh. Niin, että ne tuli tilaa. Okei, okay. aika melkoista hommaa kyllä. Että yleensä tota, mun kaveri, yksi kaveri tilasi tuota Pleikka vitosen. Sitten sillä yhtäkkiä tuli joku parin päivän päästä tuli ilmoitus, että joo, että sulla on tuota postissa paketti. Se oli sille, että jes, nyt mä saan Pleikka vitosen. Vittu, kun se lähtee hakemaan sitä postista, niin se saa pelkään ohjaimeen sieltä. Niin voi jumalauta, siis, kun se soitti mulle, että joo, äläpä tukkaa sittenkään asentamaan sitä Pleikkaria. Mä että, no, mikä homma? Se vaan, että joo, että tuota, mä sain vaan ohjaimeen. Mä että, joo, ohjainta varmasti tuun asentamaan. Mielellään tuun sen konsoli asentamaan kuin ohjaimeen. Sä vois, että juu, elää tuu. Vittu, niinku aivan raivona oli se, kun se mulle huusi puhelimessa. Mut hei, tota, semmonen... Christmas oli Christmas. Hm? No siis, sano vaan. Christmas oli käynyt ylivuotoni ostoksessa. Niin paljon ostettiin niitä. Meni yli, et kaikki ei vissiin saanut, että siinä kautta. Okei. Mikä homma siinä siis on, että se pitää pelkästään tilata, että sitä ei saa niinku mistään? Niin, se piti tilata. Joo. On se kyllä... Nythän ne tulee se johon tuossa maaliskuun. Joo. On se kyllä melekosta. Itellähän nyt ei hirveästi konsoli kiinnosta, mutta kyllä mä ajattelin, että on niin Nintendo Switchi itelle hommata, niin voi kaveriporukalla sitten aina äijä-illassa vähän pelailla sitä tuota. Mm. Että... Niin Switchikin vaikuttaa aina. Joo, siis tuossa niinku Jyväskylässä, kun mä kävin tuossa Pevukan luona silloin, niin silloin oli Switchi, niin vähän niinku katteli sitä, niin kyllä se vaikutti niin kiinnostavalta, niin pakkohan semmoinen itsellekin laittaa. Mm. Se on jännä, kun jotkut sanoo, että Nintendo on niin lasten konsoli. Mm. No oon mäkin siis... Siinä on paljon hyviä. Niin, kyllä mäkin joskus silleen pelasin tota... En mä tiedä muistaakseni yhtään, mutta tämmönen niinku... Oliko se Nintendo Wii? Niin pelasin sillä monta kertaa semmoista niinku urheilutyyppistä peliä, niin... Oli niinku oikeesti mukavaa pelata semmoista niinku kavereiden kanssa, että... Joo, pelattiin jotain... Joo, meilläkin jo. Joo, pelattiin semmoista keilailupeliä ja välillä golfia ja tämmöistä nyrkkeilytyyppistä. Tosi mukavaa on oikeasti niin. Semmoinen, että on miettinyt hommaa senkin no, samalla. Se 5 vuotta on hauska. Mitä että? Niinhän ne on varmaan enää oikein minkä ahdollisuus. Eikä, että niillä on... Mitä sä olit sanomassa silloin aikaisemmin? No, siis tota, joo, sitä hommaa en tiedä, ootko sä seurannut liveen, mutta siis siitä just se puhui sitä habanero-hommasta, että seurasitko sä siihen... Silloin live ollenkaan vielä vai? Niin joo, kuulostaa. Joo. Kohta on nyt... Hei, kato yksi live. Mulla näkyy, että 2, että mulla se tulee jotenkin pirun myöhässä, tulee tuo. Mä voin näyttää sun... Mulla taas mietitään. Vittu, kun tää on paskalaatunut, otetaanpa nuo valot pois. No, vittu. Tossa tuo näkyy toi. Tossa näkyy niinku 43. Vittu. Näy paremmin, paska. Noin, 43 näkyy tossa. Tulee ihan vitun myös. Joo. Helvetti, kun pitää tätä pipoa päässä. Pää hikoo vaan. Ja... Saatana yksi tyyppi. Mutta pakko se on pitää, kun se sanoo. Pidetään nyt sitten. Se on pyytänyt, niin pidetään. Bruno. Pitäis kyllä siivota. Pitää alkaa teettää koko pipoa. Oon mä kattonut tuossa. Tuota, täällä on tämmönen... Yksi nettisivu, mistä pystyy tuota, tilaamaan semmoisia lippiksiä tai käppejä, niin tuota, mä ajattelin teettää niitä muutaman ja sitten arpoisin niitä sitten katsojille. Semmoisia KP-logolla varustettuja. Tuota, mä ajattelin tehdä sitä vähän hienomman, että se ei ole semmoinen niin kuin savolainen KP, mikä nyt yleensä on, mutta vähän niin kuin hienomman ajattelin tehdä joku. Sitten. Joku makia kuitenkin. Joku pisti nyt chatti, että koko.
Ja kun pistin sinut chattiin, että Kopo, sä pelotat pikkupoika. Me leikasta homma. Niin kai, että mä pelotan sitten. Onko mä niin pelottava? No, tämmönen mä oon. Iso paha Kopo. Kyllä. No, koska sitä pelataan seuraavan kerran? En mieti, mitä sulla on aikaa. Ei oo mulla huomenna. Joo, minä ajattelin tossa, jos nyt näitten jälkeen, niin ei oo huomenna semmoista olotillaa, niin huomenna illalla voisi kyllä pitää perinteisen CS-striimin tuolla Twitchissä sitten, että silloin varmastikin vois pyytää porukkaa peleille. Kaikki, jotka siellä on sillä chatissa paikalla, niin käykää ihmisen ottaa mun Twitchin haltuun, että mennään hetki, mä vyön tämän jutun. Niin. Hei, 45 tykkää. Se on täällä, voi vittu, eli Habanero ostoo sit, voi saatana. No niin, lupaus oli lupaus jo. No, mutta siis, jees, käykää ihmisen ottamassa tuota meikäisen Twitchin haltuun, niin pääsette sitten, jos ei ole huomenna oloja, tai muutenkaan, niin käykää ottaa sen haltuun, koska mä tuun tekemään sinne nyt aktiivisemmin striimejä. Joo, mä puhun vaan chatille. Tyhmää hommaa, mutta tää on mun homma. Mut jees, siellä löysit mut ja sitä rattaa. Eikö se ollut muuten se joku hoolla alkava siellä Twitchissä, se lähti pois, mutta joka tapauksessa. Jatketaan matkaa. Hän tanssi sen. Niin jos ikäjäpä on täällä vielä striimissä, niin eikö se ole se joku hoolla alkava ollut sillä striimissä? Tännähän sä olit muistaakseni paikalla, jos mä muistan oikein. Että näin, niin tuli vaan mieleen. Stupa, mä ajattelin sille, että mä kerran viikonloppuun tulisin tekemään tämmösiä. Että se olisi se tarkoitus siinä kuitenkin. Eikö eellä alkaa? Okei. Ensi kerralla kun mä teen Twitch-striimi, niin tuu ikäjäpä ihmeessä mainittamaan, että vaikka sillä striimissä sille, että mä oon ikäjäpä, niin sit mä tunnistan siitä sit se erikseen. Että muista, mut hei, oli silti oikeesti ihan sikan mukava jutella, että helvetti, että olis kova kyllä päästä joku kerta pelaamaan sillä Pleikka Vitosella, kun se ohjain kuulemma on vähän semmonen niinku se tulee semmoisen tuntumaan, tulee se ohjain. Ainakin Ronipäkin videon katoin tuossa silloin, kun se testasi sitä PS5:sta, niin hyvin kiinnostavalta vaikuttaa, vaikka ei hirveästi itselleen nuo konsolit kiinnosta, mutta silti. Hyvin mukava jutella, aivan rento tyyppi oot kyllä. Jätkä tähän matka, katsotaan ketä täällä tulee vastaan. Lil Hadi. Helvettikö saa skippailla? Voi, hyvä, että Pipo on vielä päässä. Mä lupasin, että mä pien Pipon päässä, niin se on päässä. Hyvä. Niin, ootko tyytyväinen? Olen. Niin. Mä paljaan naamaa. No, juotu jo. Mitä tässä on? 2, 4, 6, 8 kaljaa juonut tänne. Hyi saatana. Eiskö sä yhtään röyhtäile? Mitä että? Röyhtäile yhtään. No, mä oon röyhtäillyt ne jo. Että mulla on enää tämmönen... Pierä se mikki. Mulla on tämmönen... Pierä se mikki. Ei pierretä. Mutta niinku, mulla on tämmönen pieni kokis täällä enää jäljellä. Tämmönen pieni... Pierä se ykkösellä. Ykkösellä? Tää on ihan mahdotonta. No, vedetään sitten. Niin, tää sitten saat. Kaikkea niinkin mun käskeä saat. Sä oot hirveä käskemä. Eikä pitää olla Pipo päässä koko ajan. Sitten käsket tuota. Saatana. Melekosta. Mä palataan tuo. Mä käyn hakemaan tuopin tosta, niin mä laitan sen tohon. Niin.
muakin käskee taas. On, tää ei oo niinku yhtään kiva. No, laitetaan tuoppi sitten. Voi saatana, kun täytyy kuolla. Varoit täytyy yli. Joo, no, mä yritän kuitenkin. Onkohan meikäläisestä vähän vanha tarjoilija kuitenkin kohta tulossa, saatana. Tästä tulee sen verran sotkua taas. Oh. Vaikka en ole mitään sellaista koulutusta käynyt, mutta tuntuu vähän vaan silleen, että tarjoilijaksi kohta meikästä voisi tulla. Vittu, miten tuommoisesta pienestä tulee näin paljon? Mikä homma? No? Ole, ole, siinä on sulle. Ole, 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 ole. Ihme tanssia saatana. Ole, ole, ole. Leikas tää homma. No joo, semmosta. Moikka. Moi moi. Voitais vielä etsiä yksi semmonen juttukaveri, semmonen kunnon, joka kanssa voitais höpistä kunnolla ja sitten sen jälkeen voitais pikkuhiljaa päättää tää live. Katellaan vielä, että ketä täällä löytyy. Tutkitaan vielä. Voi olla, että eihän tää vielä lopukkaan, mutta katsotaan, ketä täällä löytyy. Siinä on vaan huuta. Tuo ilme, tuo on niin paha. No tuossa viittas suimme on vielä pahempi saatana. Sä oot oikeesti ihan vitun valkoista. Nyt on valkoista kun tuolin toi helvetin istuin. Kui? Se on mennä erottaa. Sulla on siniset silmät. Mä osaan sitten hyvin sopeutua tän niinku sille, että mua ei nyt tunnistu. Olenko pelottava? Mä lauta ei. Tähän ei oo vittu. Tää jäi pelleille. Näinpä. Vittu, mitä juttuja. Etin mut. Juha, lataa kännykkääs tämmönen Ome TV-sovellus. Ootko ladannut sitä? Mä soitan sulle, Juha. Nyt soitetaan yhdelle kanavan jäsenelle. Mä olen kuulemma pelottava. Niin oot sä ladannut puhelimeita Ome TV-sovellus? Se lähes pelataan. Niin, justiis. Noni. Etitään molemmat sitten. Mulla ei tuli Facebookin kautta. Noni. Jes, lähdetään etsiä toisemme sitten, niin jutellaan sitten lisää. Joo. Jes, noni, moi. Joo. Noni, etitään Juha. Mä olen kuulemma jonkun mielestä hyvin pelottava. Tää on kauheeta. Toi ei ainakaan.
Hei! Moi! Varifrån är du? Jätä pois, ei jaksa että puhun noin. Mä etin sen Juha. Hän läks. Sä vieläkin syöt. Joo, nyt mä syön sipsiä. Tällä kertaa et syöt pullo. En, niin vittu, mä sain pulloakin. Mä sain siinä välissä ihan karkkipussinkin. Niin justi se. Joko pulloa syöt? Joo, no, ihan vitun maukas pullo oli. Jaa, uskon kyllä. Varmasti oli hyvä. Oli. No niin, jatketaan. Moi. Moi. Mitä kuuluu? Aika tässä, mitä sulla? Yritän miettiä, mitä tässä pelaisi seuraavaksi. Mä en vaan osaa päättää. No mitäs pelejä löytyy? Counter-Strike Source, GTA V, Left 4 Dead 2, Maisumerkaaria, Blues, Tower Defense 6 on tällä hetkellä ladattuna. Aivan. Eikö löydy Cyberpunk? Ei. Ai ja mikä homma. On hyvä peli. No, voisi olla ihan hyvä peli, mutta mä tykkään itse vähän noista vanhemmista peleistä. No niin, no se on kyllä joo. Itellä on tämmönen kuin, mikä tää oli, kuin Singularity-tyyppinen peli. Tää oli muuten ihan sika hyvä. Nice. Mä voin kirjoittaa sulle sen tähän ylös, niin tota... Suosittelen ihan oikeesti, ihan älyttömän hyvä peli oli. Semmoinen kuin, jos vanhoista tykkäät, niin tota... Tää on semmoinen vanha peli, ja tää on siis ihan järkyttävän kiinnostava peli, että mulla meni... Mä oon varmaan joku 3 kertaa pelannut tämän lävitte, että niinku, tää on todellakin niinku hyvä, semmonen niinku vanhaksi peliksi. No niin, hyvä. Tonniminen peli. Mä suosittelen todellakin hommaamaan. Joo. Pitää katsoa tuossa. Ja että Steamissa tuo nyt ei kauheita kuitenkaan maksa, että tuota, ei muuta ihmeessä kuin hommaamaan, että ihan järkyttävän hyvä peli. Ei voi muuta todella kuin hattua nostaa, nostetaan näin vähän hattua sinne. Joo. Nostasin, jos olisi. Niin, nosta kulkeita sitten, niin se on hyvä. No, no niin, vielä parempi. Mutta niin kuin, muistaakseni ensimmäisen kerran, kun mä tota peliä pelasin, niin se joskus Pleikka 3 aikaa pelasin sitä. Ja sitten, kun hommasin PC, niin sitten mä löysin, että Steamissähän tuo peli vielä on. Sitten mä olin, että ei jumala, pakko hommata. Ja sitten mä rupesin hakkaamaan sitä ihan kunnolle. Se on vaan niin koukuttava, että vaikka se menee lävitten, niin se on vaan pakko mennä aina uudelleen läpi, kun se on niin hyvä. Joo, mulla on ihan sama asia niin Pleikkari 2. tullut Need for Speed Most Wantedin kanssa. Mä oon pelannut sen varmaan kieltämättä 10 kertaa läpi. Joo, ja sama homma myös näissä prototype-peleissä kanssa, että nekin on mentävä niin monta kertaa läpi. En tiedä, onko itse näitä prototype-pelejä pelannut ollenkaan. Että... Joo, mulla on prototype 2 niin tulee itsellä myöskin. Joo, mun mielestä se 2 on oikeastaan parempi kuin se 1. Mä enemmän tykkään sitä 2. justiinsa, että siinä on ihan täydellinen tarina justiinsa, ja niin kuin, justiinsa se, kun se justiinsa, mikä se 1. hahmo on siinä, ja se 1. hahmo antaa sille tuolta tyypille sen, oikeastaan sen voiman tai sen viruksen antaa sille, niin se on aivan täydellinen, ei voi muuta arvostaa. Mä toivoisin, että sillä tulisi vielä jatko-osa siihen peliin, kun se on aivan mahtava peli. Jospa tulisi. Toivottavasti, että se on aivan täydellinen se peli. Ei se myöskin niin, Left 4 Dead 2. on tullut niin, se eri nimellä nyt se uusi. Mikä se oli? En ole kyllä perehtynyt enempää oikeastaan. Pari viikkoa sitten näin YouTubessa gameplaytä asiasta, niin mä en ole nyt ihan varma, että onko se sitten niin kuin täysin siihen liittyvää, mutta niin ainakin saman näköinen oli. Joo, siis miten mä nyt oon itsekin olettanut, että no justiinsa elokuvien kannalta on vähän silleen, että tulee niin kuin, vähän niin kuin vanhoista esim. Elokuvista tulee uusia, mutta niillä on eri nimi, niin en tiedä, perehtyykö ne samalla tavalla pelien kanssa sitten, että vanhoja pelejä niin uudistetaan, että voi hyvin olla mahdollista. Että esimerkiksi elokuvista tulee tämä Hollow Man mieleen, en tiedä, onko itse nähnyt, mutta
Siitähän nyt on tullut uusi elokuva ja siitä on tullut paljon pelottavampia näin, mutta joka tapauksessa. Että joo, en itse asiassa muista nyt tällä hetkellä, että olisin nähnyt. Joo. No, mutta ehkä tuu mieleen nyt tämän. Joo, no Hollowman elokuva oikeastaan joskus, en tiedä olisiko 2000-luvun alussa tehty elokuva ja se on vaan niin kuin semmoinen kauhutyyppinen elokuva, se ei oikeastaan ei ole pelottava ne alkuperäiset, mutta niin kuin, ne on vaan silleen, se on niin kuin näkymättömäksi muuttu ja sitten se vaan tappaa porukkaa joka tapauksessa. Tälleen niin kuin, että sitten tuli joku uusi, en edes muista minkä niminen se uusi elokuva on, mutta joka tapauksessa, että monimutkaiseksi menee tämä nykymaailma. Kyllä se vähän tahtoo mennä. Kyllä. Se on näköjään niin tuo Back for Blood, se on niin tuo Left 4 Dead 2 oletettu jatkoja. Minkäs nimi se oli? Sanonpa uudelleen. Back for Blood. Black 4 Blood. Aivan. Niin se on tämä, joo. Ja tästä niinku 22. kesäkuuta 2021 tulisi näyttävästi uusi. Eiku, mikä? No, nyt mä oon kyllä kärrynyt taas lähtenyt. Mä en enää pysy tässä maailmassa. mä oon kaukana jo. Joo, niin jo minäkin. Ei mulla, game-reveal-sit, ne ei kiinnosta niin paljon. Mä vaan niinku pelaan sitä mitä mikä kiinnostavalle tuntuu ja mikä vaikuttaa niinku trailerin perusteellakin jo ihan silleen. Niin. No joo, näinpä se kyllä. Vaikka muuten näyttää äidille, kun puhuttiin prototypista, niin mä näytän sulle ihan hetkeksi. Niin. Kyllä suoraan sanottuna olen kova pelifani, että on pakko ottaa sitä kaikkea. Olen sen verran huikea fani ton pelin, mutta siis kyllä mä oikeasti toivon, että tohon tulee oikeasti jatko-osa. Mä vaan en voi muuta kuin toivoa sitä, että toivottavasti tulisi. Kuitenkin, joo. Eikö se suoraan sanottuna jäänyt vähän kesken kuitenkin se kakkonenkin, että niin kuin sama homma oli ykkösellä kanssa, että se jäi kesken ja myös kakkosella se jäi kesken. Niin, pakko siltä on tulla joskus jatko-osa, että se on sen verran kyllä, hyvä niin. Peli ollut. Tietenkin sehän vähän riippuu sitä, että kuinka kauan sinne menee. Niin. No on sitä huomannut myös muissa peleissä kanssa, että ihan silloin se maistelee jotain juomia, mutta itse on kanssa huomannut sille, no esimerkiksi Cyberpunkissa, mitä nyt itse on pelannut ihan hulluna, niin sehän nyt alkuperäinen Cyberpunkkihan on joskus, koskahan alkuperäinen tehtiin, ei edes ole mitään muistikuvia siitä, mutta niin kuin, no, joka tapauksessa. Mutta siltihän siitä tuli nyt uudistettu versio. Ja näin on. Oikeastaan sanotaan suoraan, että sen takia mä hommasin uusimman Cyberpunkin, koska siinä on mun lempinäyttelijä on mukaan, eli niin kuin Keanu Reeves. Se on niin kuin aivan mekiläisiä just niin kuin lempparinäyttelijöitä, niin ehkä just sen takia hommasin sen. Ja sitten nyt pari kaveri on suositellut kanssa tätä peliä. Missä on tämä yksi Walking Deadin näyttelijä on kanssa mukana tässä pelissä. Tässä tämä mikä Dead, mikä helvetti sen nimi nyt olikaan. Helvetti, nyt on pakko katsoa, kun ei edes muista. Aivan, joo. No, mä kirjoitan sulle tämän tähän näin, niin voit katsoa tuon peli, jos tunnistat itse, niin tääkin pitäisi itselle hommata joku päivä. Joo, minä olen katsonut tuolta laippavien striimeistä olen katsonut. En ole pelannut itse. Vaikutti jotenkin vähän silleen niin kuin minun mielestä tökärölle. Joo. Seuraavaksi yleensä noita E3-osia, mitä tulee, niin missä niin ilmoitettua uusia niin pelejä tai mitä niin tulee seuraavalle vuodelle pelejä.
Onko se niitä? En ollenkaan. Joo, mulla se on joka vuoti. Mun on pakko nähdä. Mun on pakko nähdä. Että sen takia mä justiinsa Cyberpunkin hommasin, kun mä katsoin sen suorana. Niin se oli aivan mahtavaa. Silloin mä muistan, kun mä asuin silloin aikaisemmassa kämpässä asuin silloin. Ja näin, no, Eksän kanssa asuttiin siinä, niin kattelin silloin suorana TV:stä, yhdistin läppäri siihen ja katsoin suorana telekkarista sitä, niin säikähti silloin Eksä sitten ihan kunnolla, kun mä huusin, kun tuli se Keanu Reeves siihen, niin mä rupesin vaan huusin, että et viitti ihan oikeasti, että joku varmaan pari päivää sitten katsoin kaikki Matrix-elokuvat maratonina, niin sitten pitää tommonen tulla vielä yllätyksenä, niin voi jumala, niin kuin aivan täydellinen niin kuin sellainen tilanne siinä. Joo. Itse asiassa, että kun tuosta uusimmista peleistä tuli mieleen se, että mulla on tällä hetkellä uusin peli, mikä mulla on, tai itse, mitä itse pelaan, niin se on tuo Battlefield 1. Aivan, joo. Mä en välttämättä ehkä ihan noista kaikkein uusimmista peleistä niin kuin, silleen niin kuin, välitä, mutta niin, kyllä ne vanhemmat pelit menee. Joo, vanhat pelit menee todellakin, että niissä on se tarina kyllä sen verran huippuja, ja se tykkää oikeastaan tosi paljon sitten vanhan pelin tyylistä, jos vertaa nykyaikaa, että nykyaikana on vaan pelkkää hirveätä räiskintää, mutta niin kuin, no on vanhoissakin, mutta niin kuin huomaa sen, että on liikaa käytetty semmoista, ja tuntuu välillä, että oma näyttis ei kestä sitä, ja sille, että niin kuin ne tykkää sitten vanhaa ajanlaadusta. Tulee vaan nuoruusajat mieleen, kun pelaa niitä vanhoja pelejä. Niin. No joo, kyllä. Niin kuin esimerkiksi just se jotain Final Fantasia tai jotain, mitä nyt on, jotain Metal Gearia tai jotain tämmöistä, niin tulee niin todellakin niin nuoruusajat mieleen sitten. Joo, siis itsellähän oli tuo joskus isoveden kanssa pelattiin Vovia. Joskus 2000-luvun alkupuolella, 2005 suunnilleen yhdessä, niin se oli jotain ihan niin niin kuin nuorille mielellä oli ihan uutta ja mahtavaa niin kuin semmoinen MMORPG-maailma. Kun aiemmin on just pelannut jotain CS tai jotain muuta tämmöistä, niin kuin ei multiplayer-peliä sen takia, koska netti ei vaan kestänyt sitä. Kyllä. Joo, sitten kanssa nyt justiinsa, kun on tullut nyt näissä niin kuin Crash Bandicootista ja Spyroista on tullut näitä niin kuin remake-versioita, ja niitä kun on joskus itse nyt tässä välillä pelaillut, niin tulee siis oikeasti niin nostalgiset fiilikset mieleen, kun pelaa niitä silleen, että ei jumalauta, että niin kuin, miten voi tulla. Silloin kun tuli oikeastaan nyt silloin sitten Crash Bandicootista tuli ne kolme, tuli silloin nyt niin remake-versiona, niin tuli oikeasti niin täydelliset nostalgiset fiilikset, että miettii sille, että joo, että joskus viimeksi varmaan joskus pelasin 10-vuotiaana näitä ja en osannut yhtään pelata, mutta silti tulee niin täydelliset niin kuin flashbackit tulee niin kuin sille jonnekin 90-luvulle, että aivan täydellistä. Joo, siis itsehän on syntynyt 90-luvun puolivälissä, niin sinänsä ei ole tullut, no Crash Bandicoot niin tutuus, mutta niin yksi mitä tykkäsin pelata aika paljon oli tämä Crash Bandicootin Twinsanit, Lekka 2. Tai sitten just näitä niin kuin ralliversioita tai näitä kanssa oli kanssa, tuli pelattua kanssa, mutta enemmän oikeastaan itsellä tuli pelattua nuorempana sitä niin kuin Crash Bandicootista, niin kuin mikä se kolmas versio siitä oli se Warded, mikä ihme se oli, en edes muistakaan, Wanded, mikä helvetti se oli, yö tyhjää taas, mutta ei niitä kaikkia voi muistaa. Ei, niitä on vaan niin paljon. Mutta silti, muistoja vaan herättää aina ne, että se on oikeasti hienoa, että ne on tehnyt nyt noista vanhoista peleistä tämmöisen uudempia versioita, tai tälle, niin, että ne on niin kuin vaan sitä laatua niin kuin nostanut enemmän, että sitä peliä ei ole muutettu sen enempää, kunhan laatu on vaan saatu paremmaksi. Että pelit pysyy samana, mutta kyllä sitä joskus tehnyt mieli sille, että kun itsellä on jossain varastossa, saattaa olla joku vanha pleikka ykkönen, niin tekisi mieli hakea se joku päivä sieltä ja oikeasti ruveta pelaamaan niitä vanhoja pelejä sieltä, mitä siellä nyt onkaan, jossain levyillä tai tämmöisillä. Että ei siihen aikaan ei ollut mitään, että netistä pystyi lataamaan tänne, ne oli levyillä. Että kyllä. Siis itsellähän on vieläkin pleikka kakkonen, että mä en ole lähtenyt ollenkaan tuohon uuteen
pleikkarin sukupolveen päivittämään silleen, että toimii vieläkin ihan täydellisesti, että ainoa että mikä niin on joutunut uusimaan, niin se on muistikortti. Mm. Alkuperäiset ohjaimetkin on tällaisia, se pleikkari on saatu joskus 2001 muistaakseni. Joo, itsellä tuossa yhden kaverin kanssa menin käymään sen luona ja silloin oli itsellä joku, sillä oli joku pleikka kolmonen, kakkonen ja sitten silloin oli joku nelonen ja siinä molemmissa oli kuitarhiro ja niin kuin nelosella testasi sitä uusimpaa kuitarhiroa tai jotain semmoista, siinä oli piru erilainen se, niin kuin se, oli se ohjattavuus siinä, että siinä piti niin kuin sille, normaalisti siinä on ne niin kuin suorana on siinä, mutta ne oli niin kuin vierekkäin ja kaikki napit siinä, se oli pirun vaikeeta, niin sitten kun mä sanoin kaverille, että passako, että mä testaan tuolla vanhalla kitaralla, vaikka jollain tuolla niin kuin vanhemmalla pleikka kolmosella tai kakkosella, en muista kummalla kokeilin, mutta niin. Heti alkaa tuntua semmoinen tuntuma siinä, että voi vetää se jollain ekspertillä, mutta ei sillä, niin kuin voi sillä uudella ohjaimella, ei voi millään, että se on niin kuin, ei siihen vaan tottunut. Enemmän on niin kuin siihen vanhaa kitaraa silleen tottunut. Joo, kyllä. Ei pysty vaan jotenkin sitä niin kuin uudempaa kitaraa mitenkään kokeilemaan niin kuin millä ekspertillä, kun siihen ei ole vaan niin kuin tottunut. Että enemmän vaan on, tykkää vetää sillä vanhalla. Joo. Mulla on pleikkari kakkosella ylipäätään niin tuolla ollut tuo kitarahero myöskin niin kuin, aika niin helvetin kovassa soitossa kieltämättä, että niin tuo mulla oli kitarahero Metallica, Reita Stitch ja aikahan muita. Ei muistaakseni nyt. Niin mulla oli kaksi eri kitaraa ja mä saan molemmat saatana soittamalla rikki. Joo, nätti. Itellä oli just se silleen, että enemmän mä yleensä vielä kitaralla kuin rummuilla. Että yleensä otettiin kaveri kanssa aina kisa, että se veti rummuille ja mä vedin aina kitaralle ja otettiin sellainen haaste siinä, että kumpi saa sen paremmin. Joo. Se oli aina sellainen haaste siinä. Joo, ja sitten niin joku tietty biisi, että kumpi saa sen paremmin läpi. Joo, nimenomaan. Aivan täydellistä. Vihdoinkin löytyy tämmöinen tyyppi, joka oikeasti puhutaan samasta. Mikäs toi? Oho! Se on Hampurilainen sateria. Mä katsoin, että on kyllä joku foliohattu, että mikä homma, että kun se oli niin lähellä. Foliohattu, joo. Siinähän se olisi ollutkin vielä. Joo. No, miten sitä muuten? Vuosi lähtenyt käyntiin. Oikeastaan yllättävän hyvin, että kun niitä ensimmäistä alkoi, niin tuo vakituinen työsoppari alkoi tuolla työpaikassa. Nice. Onneksi elokka. Kiitos. Oletko sinne muuta mistä päin? Sehän näytät jotenkin vähän tutulla. En tiedä, onko jossakin YouTubessa tai jossain muussa nähnyt. No joo, mä oon tubettaja ja sitten Oulusta oon. Että joo, minä katsoinkin, että sä oot jotenkin vähän tutun näköinen, että jossakin on nähnyt sinua. Joo. Mä en vaan vittu muista nimeen. No voimme se kirjoittaa tänne. Mutta niin, kotiin oululainen ukkeli joo, että sanotaan näin, että tuolta mä oon maaseudulta kotoisin ja joskus 2000-luvun alussa muutettu sitten Ouluun, että kaipuu on takaisin maaseudulle kyllä, että se on kova kuitenkin, että kyllä sinne vielä joskus lähet. Kyllä, se on parasta maaseudulla olla, että itsekin suunnilleen niin 8000 ihmisen pikkukylässä asun tällä hetkellä. Sitten muutin omaa asuntoon, 2 vuotta sitten muutin omaa asuntoon, tuu erosiheksän kanssa, niin täällä asustelussa 2 vuotta ja tämä on oikeastaan sama paikkakunta, tämä on, missä on syntynytkin. Että tämä on niin tämmöinen sopiva rauhallinen pikkukylä. Joo, mäkin muutin oikeastaan viime kesänä muutin oikeastaan tähän sille Etsen kanssa, silloin kanssa erottiin. Muutin viime kesänä muutin tähän sitten, niin tässä on kanssa ollut mukavan rauhallista, mutta kyllä sitä mielellään lähtisi maaseudulle, kun hirveästi on meteliä kuitenkin. Hirveästi meteliä täällä, että enemmän just silleen, että jos niin kuin lähden maaseudulla käymään, niin kyllä se on silleen, että sillä mielellään pysyy. Ja sitten kun sieltä lähtee, niin sitten on silleen, että en halua vaan lähteä sieltä, se on vaan niin taistelua aina, että Mut mua ei vaan saada sieltä pois. Se on vaan kova taistelu. Mä vaan tykkään olla maaseudulla niin paljon.
Mutta kyllä se sitten lopulta pitää tulla. Mulla tietenkin on kaksi kissaa täällä, niin totta kai niitäkin pitää tulla ruokkiin. Mutta välillä niitä on vähän vaikea saada myös tuonne maaseudulle kanssa, kun niitä pitää piettää sillä sisällä, koska jos ne päästään ulos niin, ja jos ne karkaa, niin sieltä ne on vaikea sitten löytää lopulta. Että sieltä jostain käsittää mettä. Joo, mettään. Niin on. Eikö sen kanssa oli tosissaan, niin tuo kaksi kissaa meillä, niin taas toinen karkasi siinä jossain vaiheessa. Niin siinä meni semmoinen, olikohan se kaksi viikkoa aika lailla, että niin saatiin se takaisin, tai niin kuin löydettiin siinä, niin se oli semmoinen ihmeellinen ihan, semmoinen kusipää suoraan sanottuna. Mm. No joo, mullakin oli kerran, silloin mulla itsellä on tuollainen yksi, on tuollainen puolivuotias kissa, ja sitten toinen yksi ja puolivuotias, niin tuo pentu kissa niin se oli huippu silloin, kun mä kävin kaupassa yksi päivä ja sitten mä lähdin kotiin tulemaan, niin sitten kun mä avasin oven, se lähti hirveätä vauhtia juoksemaan yhtäkkiä ovesta, sillä nyt lähtee virtaa ihan hirveästi, niin lähti juoksemaan, niin onneksi lähti yläkertaan juoksemaan. Tässä on joku 6 kerrosta, mä asun 4. kerroksessa, niin mä sain ylimmässä kerroksessa sain sen vasta kiinni sitten sen kissan, että kun herran jumala mitä kyytiä se sinne lähti, että niinku. Kyllä se oli melekosta, että heitin äkkiä ne ruokakassit sinne kämpille ja oven kiinni ja lähdin juokse perään, että saatana, että lähti semmoista kyytiä se kissa, mutta sai siinä kovat kuitenkin lenkkeilyt siinä samalla sitten ja kuntoilut sai siinä. Että. No se on niitä kissoja on saatana hankalaa, niin sua ylipäätään kiinni siinä vaiheessa, kun lähtee vähän. Nimenomaan. Mä huomaan, että sä oot näköjään livessä tällä hetkellä, mäkin kävin vähän stalkkaan. Ai sä kävit vähän stalkkaan, joo. Tervetuloa liveen vaan. Kiitos. Joo. Kyllä, niin jos on vaiheessa varmasti tuun, niin käymään meillä vierailmassa. Ainakin tekstipuolella. Että. Joo, miksei. Mä ajattelin tehdä tuosta Singularitystä, mistä mä sulle tuossa alun perin mainin, niin mä ajattelin tehdä sitten semmoisen pelisarjan, että mä niinku tekisin siitä silleen. Niin kuin just pelisarjat, muutaman jakson tekisin semmoisen läpipeluhomman, niin semmoinen on ollut pitkään mietinnässä, niin semmoinen olisi kyllä mukava tehdä, kun kuitenkin vanhoja pelejä tykkää pelata, niin mikspä ei? No miksei, totta kai. Kannattaa tehdä sitä, mitä tykkää. Kyllä. Ja jos jostain vanhemmista esimerkiksi Pleikka 2 peleistä tai jostain muusta tämmöisestä tykkää, niin Final Fantasy X, se on yksi. Kyllä. Kannattaa kokeilla. Kyllä. Joskus on myös tullut aikanaan pelattua myös vanhoja Star Wars-pelejä, niin nekin on ollut kanssa ihan mukavia. Että niissä, muistan kyllä niitäkin kyllä joskus kauan aikaa sitten. Hyvin hämärästi muistan. Niitä en ole pelannut varmaan vuosia, mutta kuitenkin hyviä pelejä on ollut nekin. Että nykyaikana, jos niitä vertaa nykyajan Star Warsiin, niin ne on niin käsistä lähtenyt, että niin kaikki jotain Battle Royale-tyyppistä, niin se vähän alkaa tympäseä jo pikkuhiljaa. Joo, ei siinä ole tulevaisuutta enää. Ei mitenkään. Ja itsellä on niin tuo ensimmäinen Star Wars-peli, mitä olen pelannut, niin se on tämä. Jedi Outcast. Mulla on Steamissa on täällä joku Star Wars. Oota, voisin kirjoittaa sen tähän, niin mitä mä oon nyt niinku viimeksi pelannut. Tää oli tuolla Steamissä ja ajattelinpa hommata ja oli muuten aika kiinnostava kuitenkin, että tääkin vaikuttaa sen verran vanhalta. Niin pelasin ton yhdesti lävitten, niin oli kanssa aika kiinnostava tuo Star Wars kyllä, että joo. Että tääkin on kyllä sen verran vanhan näköinen peli, että jos varsinkin niin graffit ei miettii niin, tai niin laatu, niin tosi vanhan tyylinen Star Wars on toi kanssa. Niin. Siis tuohan oli muutenkin niin julkaistu uudestaan, eikö se ollut, tai ainakin saman niminen. Onko ne nyt ihan väärässä? Ei se hirvittävän vanha ole, mutta niin ainakaan minun muistaakseni ei ole aiempia pelejä tuon nimisellä ollut. Joo. Tää kyllä ihan googlata. Mä en nyt yhtään muista,
ainakin aikaisempi, mikä olikohan 2017 muistaakseni julkaistettu. Joo, kyllä, 2007. Joo, no ei se pitkään hirveä vanha kyllä sitten ole. No on 13 vuotta, että no, mikä nyt on vanha ja mikä ei. Niin. No, on. Mitä? On. No, se on kumminkin se. Ei ole tätä 5 vuotta tai 3 vuotta vanhempi. Kyllä. Se niin tota. Muistaakseni tuo oli tuo, olikohan se The Force Unleashed 2 taisi olla se, että mitä mä pelasin Wiillä joskus. Joo. Joo, oli, kyllä. Vittu, sekin tuli hakattua. Koska ainakin 5-6 kertaa läpi, muistaakseni. Vittu se Darth Vader oli vittu hankala se. Boss, spoileri. No niin se on vähän aina. Niin se on vähän aina kaikessa. Se on aina se vaikea. Et siihen on kyllä sen verran tottunut, että se on aina vaikea. Tai varsinkin sitten se, mikä tää yhden pahamon nimi on. Tai jolla on tää vitun... Vittu se punainen pääsarja, mikä helvetti sen tyypin nimi on? Darth Maul. Niin, sekin on siis, voi jumalauta mikä on bossi, sekin voi olla yleensä. Voi jumalauta, niin kuin, se on niin syöpä bossi, että niin kuin voi... Jumalauta, niin kuin meidän oikein aina välillä hermot mennä, kun sitä vastaan taistelee. Monessakin Star Warsissa, että voi jumalauta, sitä se on. Joo, se on. Sitä täytyy vaan hakata niin eteenpäin, että... Niin. Ei sinä oikein auta muuta. Virheestä oppii ja... Pakko muuten sanoa täällä, että täällä chatissa vähän hättäillä, että seuraava tällä, että niin kuin ne pyytää mua kokea seuraavaa tyyppiä vaihtaa, mutta täällä että seuraava tai hankkikaa huone lukee täällä chatissa. On niin hyvät jutut kyllä. No mutta mikä homma? Täällä on hyvät jutut menossa nyt. Täällä kuule olla niin samoilla... Aaltopittuksilla ollaan nyt menossa, niin ei, että sitä nyt voi vielä vaihtaa. Että sen verran. Hyvät jutut kesken. Niin, nimenomaan. Harvittaa kyllä, kun kalja loppuu. Olisi ollut kuule vielä kauemmat jutut, kun olisi tuot ollut vielä lisää. Ne loppuu jo. Perkele. No. Oletko se muuten niin, minkä ikäinen? 26. No, 94 syntynyt. 25, joo. 94 ei tässä syntynyt. Sä oot niinku 95. Joo, kyllä. Joo. No, ei ihmekään, että meillä on sen verran paljon yhteistä silleen sä, että... No niin. 90-luvun puolella, niin... Kyllä. Vertaan nykyajan nuorison, niin ne on tässä 2000-luvulla syntynyt ja ne ei tajua yhtään, mistä me puhutaan. No, ei. Sitä tää on, mutta tää on ihan semmoista. Tai se on semmoista. Se, niin. Se on semmoista. Joo. Oi voi. Helvettiläinen. Tässä käy sitä muuten oikeastaan todellakin pikkuhiljaa lähteä koisaan muuten. Mun pitää olla huomenna elukka vahissa. Kaverilla on pari koiraa, niin niitä pitäisi lähteä vahtimaan, kun se lähtee tatuointia tekemään. Niin se on sillä muutaman tunnin sitten. Niin. Miten pitäisikö sitä pikkuhiljaa kohta lähteä korsaamaan tuonne, että jaksaa herätä sitten aamulla. Niin. Joo, kyllähän tuo kannattaa. Kyllä. Mutta hei, pistä ihmiset tuo kanava seurantaa. Mä tuun tekemään nyt oikeastaan joka viikonloppu tuun tekemään tämmöisiä niin kuin OMETV-juttuja. Ja jos äijä tulee täällä vastaan, niin voidaan jatkaa meidän rupattelua sitten lisää. Joo. Näin, niin eiköhän meillä jutut taas lähe, että jatketaan sitten taas siitä, mihin jäätiin ja näin. Ja ottaa sitä Singularityn niin kuin pelisarjaa, että siitä on kuitenkin tulossa
tulossa kuitenkin pelisarjoittaa. Sitä on suunniteltu niin paljon ja se kun tekisi mieli mennä uudelleen taas läpi itse, niin pakkohan se on mennä. Niin se on niin hyvä peli. Suosittelen todellakin, että joo. Hommaat. Pitää katsoa niin se traileri tuossa jossa kohtaa. Joo, kahtele ihmeessä. Niin. Ei sinne, kiva oli jutella ja katsellaan taas. Joo, kiva oli. Yes. Hyvää päivän jatkoa, illan jatkoa. Illan jatkoa, ei päivän jatkoa, illan jatkoa. No niin, katsellaan. Yes. No niin, katsellaan. Moi. Kaikki huutaa. Huomenta. Huomenta. Mitä nappikuulokkeella? Mikä homma? Melkoinen homma. Ei olla varraa mihinkään parempi. Eikö oo? No, mikä siinä? Sama kai, se on niitä, kunhan kuuluu. Sehän se on tärkeintä. Se lähti. Se vitun paskasängylle. Paskasängylle. Se on naura. Ei saakeli, eiköhän se pikkuhiljaa riitä tälle päivään. Jees, hei, kiitokset kaikille, jotka oli tänään paikalla. Ihan mahtavaa, saatiin 47 likeä täyteen, eli seuraavassa Omen TV:ssä meikä tulee syömään habanero chillin ja näin. Ja joka viikonloppu tullaan tekemään sitten tätä Omen TV-hommaa. Tää oli sopimus, joka viikonloppu tämä juttu tullaan tekemään, niin ei siinä. Isot kiitokset, kun olitte paikalla. Me näemme seuraavan livestreamin parissa tai videon parissa. Ja käykää ihmeessä ottamassa meikäläisen tuo Twitchi haltuu, koska sinne tulee jatkossa enemmän livestreameja pelistriimeissä. Niin käykää ihmeessä ottamassa meikäläisen Twitchi haltuu. Kiitokset, kun olitte paikalla. Näemme seuraavalla kerralla. Se on moro!
Thank you.